Oikein paljon tervetuloa tähän webinaariin. Tänään me keskustellaan Microsoft Igniteista vuodelta 2025, joka pidettiin San Franciscossa tuossa viime viikolla näppärästi. Ja eiköhän mennä siitä sitten suoraan eteenpäin. Aloitetaan ihan esittelyistä. Täällä on nyt äänessä tällä hetkellä ensimmäinen vasemmalta, eli Petri Pukkanen. Toimin tietokeskuksella konsultoinnin tiimissä asiantuntijana ja kouluttajana ja monitoimimiehenä ja vastaan myös vähän siitä liiketoiminnasta. Ja tänään nyt sitten meikäläisen homma on ehkä avata vähän tätä kokonaisuutta tästä ylipäätään tapahtumasta ja Microsoftin maailmasta. Sitten meillä on täällä puhujina, otetaanko sieltä Rami Rajakallio seuraavana? Puhutko vähän itsestäsi ja kerrot kuka olet? Morjesta vaan mielelläni. Eli tosiaan Rajakallio Rami ja tietokeskuksen konsultoinnissa ja oma aihealue on tämmöinen niin kuin modern work, eli nykyinen AI business solution, jos mennään näillä Microsoftin nykyisillä termeillä. Eli siellä toimin team leaderinä ja sitten ennen kaikkea konsulttina työskentelen asiakkaiden kanssa näiden tuottavan tietotyön ja siihen liittyvien juttujen kanssa. Tiedolla johtaminen ja prosessien automatisointi on niin kuin itselle rakkaimmat osa-alueet. Mennäänkö siitä sitten kollega Teemuun? Voidaan mennä kollega Teemuun. Tittelit on samat. Nimi on eri. Eli Keroske Teemu konsultoinnista myös. Toimin meidän infratiimin tiimiliiderinä ja täällä webinaarissa ja muutenkin lähinnä sydäntä on tietoturva, laitehallinto, päätelaitteet, 365, niin niistä minä puhelen tänään sitten vähän enemmän. Ja sitten varmaan hypätään seuraavaksi Lassiin. Kiitos Teemu. Lassi Jokinen. Edustan täällä tänään Enfo-liiketoimintaa ja toimin siellä oikeastaan niin kuin pilven sekatyömiehenä, mutta kuitenkin täysin pilviveijarina. Tänään täällä kertomassa hyvien tietokeskusystävien seassa Azuresta. Kyllä vaan. Oikein paljon tervetuloa teille kaikille ja kiitos kun tulette tähän jakamaan tietouttanne. Aloitetaan ihan siitä, että mikä tämä Ignite on. Microsoftillahan on näitä erilaisia tapahtumia, niillä on kehittäjätapahtumia ja niin poispäin, kuten Buildit ja vastaavat, mutta tämä Ignite on tavallaan se jokaisen vuoden aina se päätapahtuma ja tyypillisesti se on tullut tänne syksyyn. Ja nythän tässä on, jos mennään vähän pidemmälle tuonne suurin piirtein 10-12 vuoden ajanjaksolla, niin tämä Ignite on jatkuvasti vaan kasvanut. Näitä on ollut eri kaupungeissa, on ollut Chicagoa ja Atlantaa ja olisiko ollut Orlandoa ja tämän tyyppisiä juttuja, missä näitä on ollut. Ja tänä vuonna nyt sitten tämä tapahtuma järjestettiin San Franciscossa. Ja tarkoituksena on, että tämä on sellainen vähän niin kuin Microsoftin showcase-tapahtuma. Täällä on myös sitten Microsoftin kumppaneille omia juttuja ja sitten tietenkin tuonne tulee hurja määrä ihmisiä, asiakkaita. Ja vaikka tuossa matkan varrella ehkä korona vähän pudotteli näitä tämmöisiä isoja tapahtumia pois, niin pikkuhiljaa tuntuu vähän, että viime vuonnahan paikan päällä esimerkiksi Teemu ja Rami oli, niin olisiko se ollut joku 10 000–15 000 ihmistä ja nyt tuli taas 5 000 lisää, että ehkä ollaan ensi vuonna sitten vielä vähän suuremmassa. Miten tämä homma sitten, minkälaiseen niin kuin, tapahtumaan joko mennään sitten paikan päälle tai osallistutaan onlineina, niin tänä vuonna oli esimerkiksi yli 1000 erilaista sessioa, jota pystyy jo ihan niin kuin pysty kalenteriinsa laittamaan, eli vaikka siellä koko viikon olisikin, niin ihan kaikkea ei pääse silti näkemään, ja sitä varten nämä on sitten myös niin kuin onlineissa saatavilla. Tämä tapahtumahan on näin niin kuin onlinein kautta, niin tämä on ilmainen, ja nyt sitten kun ilmaisella mennään, niin tietenkään ihan kaikkea välttämättä fiilistä ei pääse siitä paikan päältä kokemaan, mutta aika hyvin pystyy seuraamaan, ja tietenkin aikaahan tähän kannattaa sitten kyllä varata. Meillähän oli tässä nyt kova homma siinä mielessä, että San Francisco on jonkun verran eri aikavyöhykkeellä kuin tämä pieni piskuinen Suomi täällä kylmässä Pohjolassa, niin olisi pitänyt yöllä katsoa näitä. Niin kyllä tässä on nyt viikko tehty ainakin tuplatyöpäivää tämän osalta, mutta yksi sellainen paikka, mistä sinne ihan niin kuin pääsee, niin on tietty nämä Ignitein web-sivut ja löytyy Ignitella Googlesta, Pingistä. Ja täältä pystyy esimerkiksi, kun on kirjautunut sisään, niin pystyy lähteä rakentamaan tämmöistä ihan niin kuin My-eventtiä.
Ja sitten kun täällä on erilaisia näitä sessiolistoja ja muita, niin niitä voi kasailla esimerkiksi tuonne omaan favoritesiin ja lähteä täältä sitten katsomaan omassa rauhassa näitä esityksiä ja suunnitella vähän sitä niin kuin omaa oppipolkua, mutta esitykset on tosi hyviä ja näitä pystyy sitten vielä täältä erikseen vähän filtteröimään, eli tuosta kun katalogista oikein lähtee painamaan, niin täällä on sitten erilaisia filttereitä, millä voi hakea juuri sen, mitä itse oikein kovasti sinne toivoo. No sitten otetaan vielä semmoinen juttu, että jos ei sitten ihan kaikkia esityksiä halua, mutta haluaa kuitenkin esimerkiksi nuo slaidit, niin yksi semmoinen asia, mikä esimerkiksi löytyy tuolta internetin ihmemaailmasta tai GitHubista voi käydä kaivelemassa, niin on ihan tämmöinen Get Event Session PowerShell rimpsu, jolla voi sitten käytännössä kertoa, että hei, haluaisin ladata kaikki Igniten materiaalit tuollaiseen johonkin kansioon ja älä ota videoita, nekin saa ne videot sieltä, jos haluaa, mutta esimerkiksi mä otin pelkät niin kuin slaidit, niin mulla on nyt tällä hetkellä esimerkiksi 344 erilaista esitystä, mistä voi sitten slaidia ammentaa, että siinä mielessä oikein hyvä. Ja ensi vuonna sitten sama aika ja sama paikka, jos haluaa tuommoinen pari tonnia, kun laittaa lippuihin ja tonnin lentoihin ja pari tonnia hotelleihin, niin siinähän se reissu alkaa olla pikkusen päivärahoja, että jonkun verran siihen joutuu panostamaan, mutta ehdottomasti suositellaan. Siellä on aika iso Suomi-yhteisö, vaikka tänä vuonna ei itse sitten paikan päälle ehdittykään. No jos sitten mennään tavallaan siihen keynoteen, mistä kaikki lähti, niin Microsoftin tämä tämmöinen missio on edelleen sama kuin viimeinen 10 vuotta suurin piirtein, eli empower every person and every organization on the planet to achieve more. Käytännössä Microsoft on ja haluaa olla edelleen niin kuin alustoja tarjoava yritys, ja tämä ideologia menee niin kuin läpi koko sen tuoteketjun. Eli jos me mietitään M365, niin sehän on alusta, missä tarjotaan tietyt palvelut, mutta sitten jokainen hoitaa sen tavallaan oman sisältönsä sinne tavalla tai toisella. Jos mietitään Azurea, niin se on alusta, missä pystytään tekemään erilaisia asioita, mutta silti jokainen tavallaan ratkaisee ne omat ongelmansa siellä tai rakentaa ne omat ratkaisunsa. Tai sitten ihan periaatteessa, jos mennään vaikka tämmöisiinkin, että Exceli, niin Excelihän on vain alusta, jossa jokainen sitten rakentaa sen oman taulukkonsa ja ratkaisee sen oman liiketoimintahaasteensa. Eli siinä mielessä niin asiat ei ole siinä sen puoleen kaikki muuttunut. No ehkä vähän vitsiäkin on tässä revitty, esimerkiksi LinkedIn-postauksia on näkynyt, missä on joku Irvileuka oli ottanut kaikki keynoteissa olleet AI ja Agent ja Copilot-sanat yhteen videoon ja 4 minuutin jälkeen se alkoi vähän toistaa jo itteensä, mutta aika paljon tuli nyt sitten AIta, että kaikki uusi oli AIta. Mielenkiintoinen muutos siinä oli se, että viime vuonna kaikki uusi oli kanssa AIta, mutta silloin se tavallaan viesti oli aika pitkälti se, että katsokaa mitä tämä AI oikein generoi. Ja tämä osaa tehdä tämmöisen jutun ja oi kun kauniita lauseita ja kirjoittaa sähköpostin, hyvä. Nyt esimerkiksi Microsoft aloitti tämän aika jämäkästi sillä, että ne myönsi suoraan, että esimerkiksi AIsta ei ole ihan täysin päästy kaikkia hyötyjä mittaamaan. Ja pöhinä on ollut aika kova, mutta sitten kuitenkaan ne niin kuin konkreettiset hyödyt on ehkä jäänyt vähän pienemmäksi ja kevyemmäksi kuin moni on ajatellut tai mitä ehkä ennustettiin. Ja näin ollen esimerkiksi tämän vuoden teema oli aika pitkälti sitten se, että katsokaa mitä tällä AIlla voi oikeasti tehdä. Ja ihan niin kuin keynoteissakin nähtiin tavallaan aika käsikirjoitettuja esityksiä ja demoja siitä, miten kaikki sai Copilot T-paidat, että miten se 20 000 T-paidan esimerkiksi tilaus hoidettiin ja siellä sitten Copilot teki työt ja ihmiset vaan niin kuin ohjaili sitä. Ja sitten Microsoft tarjoaa tällä hetkellä aika hyvin tämmöistä, niin kuin, että organisaatio voi ilmoittautua ja olla tämmöinen frontier-organisaatio ja silloin käytännössä haetaan jo sitten sellaista, että ihmiset johtaa, mutta AI tehostaa tai ihmiset johtaa, mutta agentit operoi tyyppistä juttua, jota siellä sitten voitaisiin lähteä miettimään. Tuleeko muilla mitään mieleen ihan noin niin kuin sanotaan keynoteista? Paljon oli ainakin demoja. Joo, mä voisin vähän täydentää ensin, että mun mielestä oli hyvä, että oli selvästi Microsoft sillä tavalla suhtautuu kaikkiin AI-ratkaisuihin aika niin kuin jalat maassa kuitenkin, mitä se on niin kuin ollut ehkä niin kuin aikaisemmin. Ja on niin kuin hienoja esimerkkejä siitä, tai heidän viestinsä kuitenkin sitä, että usein
ongelmat ratkotaan siellä, missä ne niin kuin ymmärretään ja tunnetaan parhaita. Eli täytyy saada, niin kuin, tämä ei ole joku AI-hyödyntäminen, ei ole pelkästään niin kuin IT-juttu, vaan ihan koko liiketoiminen ihan niiden ihmisten, jotka on siinä mukana. Se oli semmoinen, ei nyt voisi sanoa, että raikas tuulahdus, mutta ehkä niin kuin jalat maassa. Joo, ja tuohon samaan, niin kuin, että nyt sitä on tuommoinen parisen vuotta tätä AI:ta hehkutettu ja ilmapallot on ollut katossa ja osa on pudonnut aika korkealta ja kovaa alaspäin, niin nyt tosiaan alkoi tulemaan sellaisia demoja, että ne oli niin kuin oikeasti realistisia ja ne oli niitä juttuja, mitä on pari vuotta puhuttu, niin nyt oikeasti nähdään, että ei ne asiat ole oikeasti mahdottomia. Että nyt alkaa niin kuin AI:n kehitys on ollut, historia on ollut aika lyhyt vielä, niin nyt se alkaa tehdä sellaisia asioita, että niistä on oikeasti hyötyä ja saadaan muutakin kuin sitä pelkkää tiedonhakua, niin kuin esimerkiksi tämä Peten paitatilausesimerkki kertoi. Kyllä, mutta tässäkin tapauksessa, mitä AI:hinkin tulee, niin Microsoft on alustoja tarjoava yritys, eli erilaisia ratkaisuja löytyy. Periaatteessa ainut semmoinen niin kuin varsinaisesti ostettava palvelu on tämä Copilot, tämä M365 Copilot, joka sitten taas, mitä mennään esimerkiksi agentteihin tai fabrikkiin ja näin poispäin, niin siellä se AI pitää itse rakentaa, mutta alusta on valmiina. Josta päästäänkin pilvitransformaatioon tässä kontekstissa. Sanoisiko joka AI-transformaatioon tässä kontekstissa, nimittäin IGU. Microsoft puhui jonkun verran tämmöisestä asiasta, että meillä on tämmöinen Work IQ, Fabric IQ ja Foundry IQ, Your IQ, erittäin makea. Ja mitä näillä termeillä nyt lähdettiin hakemaan, niin näillä termeillä lähdettiin hakemaan ennen kaikkea sitä, että mikä on ongelma ollut esimerkiksi Copilotin kanssa, niin on ollut ehkä vähän se, että hyvä, että meillä on se työdata, ja selkeästi se on löytänyt työdataa, okei. Meillä on ollut esimerkiksi Outlookista, niin meillä on ollut se sähköposti, mutta se on ollut vain se yksi sähköpostiketju. Se ei ollut se koko Outlookin sisältö. Tai Teams-keskustelu, niin se on ollut vain se yksi keskustelu, se ei ollut kaikki Teams-keskustelut. Eikä sitä kautta myöskään ole päästy tavallaan tuollaiseen niin kuin työmuistiin kiinni. Ja työmuistilla taas sitten haettaisiin enemmän sitä, että minkälaisia asioita, kenen kanssa keskustellaan, mitkä on ne viestintätottumukset, miten haluaa keskustella, soittaako puheluita. Se vähän tietäisi, että missä palavereissa on ollut mukana, mitä siellä palavereissa on puhuttu ja kaikki nämä yhdessä. Ja sitten sen jälkeen olisi tämä inference, eli käytännössä työpäättely, eli sitten niin kun nyt se älykkyys pitäisi olla sitten enemmän semmoista ennakoivaa. Joten ennakoinnin kautta se päästäisiin esimerkiksi siihen, että se voisi sanoa, että hei, sulla on tulos tollaisia juttuja, niin tässä olisi jotain asioita, mitä todennäköisesti sä siinä tarvitsisit. Katsopas sitä. Ja sitten jos me mennään sitten taas siihen Fabric IQ, niin tässä jos napataan tosi nopeasti historian kautta, niin tavallaan Power BI:hän oli se niin kuin ensimmäinen, että okei, data. Ja siitä asti sana semantiikka on ollut aika vahvasti tämän tuoteperheen niin kuin mukana. Että pyritään just visualisoimaan sitä niin kuin työympäristöä ja tekemään kaikkea. Sitten tavallaan sen Power BI:n alle, kun aloittiin tarvitteen sitä, että sitä dataa pitää muokata, sitä dataa pitää analysoida, sitä pitää tallentaa, niin sitten me tavallaan niin kuin päädyttiin siihen, että esimerkiksi viime vuonna niin puhuttiin real-time intelligenceista, joka sitten taas niin kuin haki sitä, että okei, no nyt se data ei enää tule kerran päivässä tai kerran tunnissa, vaan se on niin kuin live. Se on jatkuvasti olemassa. Ja nyt tämä IQ tavallaan tuo sitten tähän, niin tämä tuo sitä niin kuin layeriä, että me voidaan kertoa, että mitä kaikkea meidän bisnekseen kuuluu, ja sitten nähdä se siinä meidän niin kuin raportissa. Mutta nyt sitten, että mitä tämä esimerkiksi meinaa, niin tämä meinaa sitten taas sitä, että siellä on esimerkiksi tämmöistä niin kuin ontologiaa, siellä on luonteen ja olemuksen tutkimista, mikä on ihan niin kuin huikeaa tässä hommassa. Mutta ennen kuin mennään siihen, että tämä tekee tiedettä, niin tämä ei tee tiedettä, vaan ihmisten pitää kertoa, mikä on suhteessa mihinkin, minkälaisessa suhteessa, mitkä on entiteetit, mitkä liittyy mihinkin. Tämä kaikki pitää tavallaan niin kuin opettaa. Että niin kuin, mitä asioita, niiden asioiden faktat ja sitten se, että miten nämä asiat niin kuin ottaa toisiinsa kiinni. No sitten siellä on se semantiikka ja semanttiset mallit. Eli esimerkiksi ne datasetit, että jos nyt tämä yksinkertaistetaan tämä semantiikka, niin jos on Fabricin kanssa tai Power BI:n kanssa joskus tehnyt raportteja, niin siellä on se New Dataset-nappi.
niin nyt siinä New Dataset-napissa lukee New Semantic Model. Eli ihan hirveästä muutoksesta välttämättä tuossa ei ole, mutta taustalla on isompia. Ja sitten on tavallaan se, että okei, miten se maksetaan, missä ne noodit pyörii, missä storage pyörii, missä computingi pyörii, ja sitten pari agenttia. Ja käytännössä ne IQ-agentit tässä Fabrikin puolella, niin siellä on niin kuin 2. Toinen on semmoinen, millä voi kysyä siitä datasta, ja toinen on sitten taas tämmöinen operations-agentti. Eli se sitten taas vahtii, että mitä siellä datassa tapahtuu, se analysoi, mitä siellä datassa tapahtuu, sitten se päättää, mitä siellä datassa, tai sen perusteella, mitä datassa tapahtui, ja sitten tulee se acti, eli sitten se toimii näiden päätöksensä mukaan. Ja nyt sitten, kun mennään siihen, että mitä se nyt sitten tekee siinä actissä, niin se ajaa kaikkea, mitä voitte Power Automatella ajaa. Eli lopulta nämä on sitten kuitenkin aika silleen niin kuin jalat maas juttuja nämäkin, mutta onhan toi IQ aika vahva juttu. Tähän voisi tosiaan tuoda sen, niin kuin, missä toi niin kuin korostuu, että aikaisemmin kun on haluttu hakea informaatiota, niin on pitänyt tosi tarkkaa tietää se, että mistä on kysymys, niin nyt pysytään luonnollisella kielellä kysyä niitä asioita. Siitä tulee järjetön etu tähän hommaan. Kyllä. No nyt sitten kun siirryn seuraavaan videoon, jonka ajattelin näyttää, niin pakko tuoda myös sit surullisia uutisia. Ne, ketkä on IT-alalla vähän kauemmin tallannut, niin on todennäköisesti törmännyt Contosoon. Ja oli jotenkin siis jopa järkyttävää huomata, että Contoson poismenoa ei varsinaisesti edes niin kuin tuotu missään esiin, vaan että nyt oli vaan tullut tämmöinen sava. Joo, tämä on kova juttu, koska mitä me ollaan mieltä tästä? Niin, tämä on kuitenkin semmoinen asia, että tämä on 2000-luvun alusta lähtien ollut niin kaikki Microsoftin esimerkit ja teknologiat ja muut niin esimerkkiyrityksenä toiminut. Ja nyt tulee monelle iso muutos, kun joutuu rakentamaan asioita ja esittelemään Javan kautta. Eli tässä tullaan, niin kuin voisi ajatella, että IT-uralla siirrymme näissä esimerkkiharjoituksissa kokonaan toiseen yritykseen. Kyllä. No, mutta hei, älkää pojat laittako surua puseroon. Tämä on muutos kuitenkin. Muutos on joskus hyvästä ja ehkä me ollaan yhdessä valmiita tähän. Että kyllä me pystytään siihen. Vaikeita tulee olemaan. Meinasin just sanoa samaa, en mä tiedä pystyykö mä tähän muutokseen. Niin. Tiedät, vaikka on vaihtaneet salasanat. Contoson salasanahan on se iso P-merkki, $2, W0RD. Alright. Mennään Fabrikki-demoon. Anteeksi, tämä on video. Eli en oikeasti tässä tee tätä, mutta lähinnä mietin tätä, että tässä esimerkiksi niin on nyt sitten semmoinen, millä voi lähteä vähän visualisoimaan esimerkiksi sitä IQ-kerrosta. Ja jos tässä nyt aletaan painelemaan nappeja, niin voidaan siis rakentaa esimerkiksi karttaa, eli visualisoida niin kuin sijainnin perusteella ja sitä kautta lähteä esimerkiksi pureutumaan tähän dataan. Ja näissä esimerkiksi nyt, miten tämä toimii, nämä mapsit, niin nämä toimii silleen, että meillä on aina joku tausta tässä asiassa, ja sitten sen jälkeen me aletaan lyömään erilaisia niin kuin data-leijereitä tonne, eli kerroksia. Ja me voidaan nyt esimerkiksi laittaa sinne sitten sijainteja. Käytännössä päästään ihan siihen, että kun lähdetään tuota dataa valitsemaan, niin ollaan hyvin äkkiä siinä, että koodataan sinne esimerkiksi, että miten longitudet ja latitudet siellä nyt sitten oikein näkyisi, niin kuin tässä nyt esimerkissä näemme, jonka jälkeen voidaan esimerkiksi aika tälle livenäkin katsoa, että missä ne lentokoneet menee. Tai esimerkiksi kerätä alertteja silleen, että no minkälaisia lentoihin liittyviä alertteja esimerkiksi niin noin niin kuin klustereissa näkyy eri lentokentillä. Ja tämä on tavallaan niin kuin built-in tähän kaikkeen. Eli nyt se data kun on siellä, niin sitten voidaan lähteä rakentamaan näitä. Ja samalla lailla voidaan katsoa lentokenttää ylhäältä päin, että mitä siellä tapahtuu. Voidaan esimerkiksi kuvailla lentokentän rakennusvaiheita, että minkälaisia muutoksia siinä on matkan varrella tapahtunut, miten nämä eri kuopat ja vastaavat tai vaikka parkkipaikkatilanteet on siellä muuttunut. Että voidaan katsoa sitä. Tai sitten voidaan esimerkiksi alkaa katsoa matkustajia tai työntekijöitä palloina tai kohta näkyy semmoinen niin kuin tavallaan hotspottikartta. Mä en tiedä, onko noin matkustajia vai onko noin no on se näköjään passenger traffic. Niin. Näkee vähän tavallaan tolleen heatmappinä, että missä on ruuhkaa missäkin osassa lentokenttää, niin tämä on ihan jees.
Onhan toi huikean näköistä ja täytyy sanoa, että niin kun, eihän noita nyt ihan päivässä sitten rakennella, mutta tämmöiseen suuntaan maailma on menossa ja täytyy muistaa, että ei se teksti TV-stäkään tähän nykyhetkeen, niin on ihan päivässä muuttunut tämä elämä, että kyllä niin kuin kannattaa näitäkin mahdollisuuksia miettiä, varsinkin sellaisilla, joilla esimerkiksi haluaisi vaikka real-time dataa niin kuin jostain sitten vaikka tulevasta Vantaan ratikkaliikenteestä seurata. Kyllä, juuri näin. No sitten jos mennään tavallaan sitten siihen Graphin puolelle, niin tämä on nyt sitten enemmän, täällä puhutaan esimerkiksi semmoisista niin kuin noodeista, ja jos lähdetään rakentamaan tämmöistä Graph-mallia, niin tämä siis itse rakennetaan, eli tässä ei, mä haluan nyt ottaa pois sen harhaluulon, että tämä vaan IQ niin kuin ratkaisee kaikki liiketoiminnan ongelmat, vaan päinvastoin tälle pitää kertoa, että miten se meidän liiketoiminta toimii. Nyt esimerkiksi tässä näin, niin kun lähdetään dataa hakemaan, niin okei, ensin valitaan taulut, mistä kaikkialta me oikein sitä dataa halutaan. Valitaan tuosta vaikka noi kaikki tablet. Tämä vähän hidastaa demoja, mä oon jo edellä. Ja sitten lähdetään rakentamaan noodeja. Noodit on käytännössä tällaisia niin kuin datapisteitä tässä kohtaa, eli matkustaja, lento ja mitä nyt kaikkia. Eli minkä välille me halutaan rakentaa niitä suhteita, tai että mikä liittyy mihinkin. Ja nyt kun me tavallaan tässä sitten lisäillään esimerkiksi näitä tärkeitä datapisteitä itsellemme, laitetaan vähän hotelleja ja ties mitä, niin sitten sen jälkeen me lähdetään luomaan tämmöistä niin kuin skemaa. Eli me piirrellään ihan viivoja, että okei, että matkustaja voi liittyä toiseen matkustajaan, matkustaja liittyy lentoon, lento liittyy lentokenttään, no mihin lentokenttään? Lentohan liittyy 2 lentokenttään, siihen josta se lähtee ja johon se laskeutuu. Toivottavasti siinä ei tule mitään. Ja sitten tavallaan, kun nämä on rakennettu, nämä mallit, niin sitten alkaa tavallaan päästään siihen, että nyt kun se data tuodaan tähän, niin nyt me voidaan yhtäkkiä lähteä sitten myös ihan niin kuin näkemään sitä. Ja nyt koska mä oon jo myöhässä aikataulusta, niin mä vähän hoputan tätä. Että voidaan katsoa esimerkiksi lennon perusteella ja nähdään matkustajat, tai voidaan katsoa matkustajan perusteella, että millä kentillä se on pyörinyt tai ollut tai laskeutunut tai mitä vaan. Ja näitä asioita voidaan sitten katsoa. Ja onko lento ajoissa vai onko lento myöhässä. Eli Zava on myös lentoyhtiö, niin kuin tästä näemme. Se ei ole pelkästään T-paita-yhtiö, vaan se on näin. Ja näin ollen sitten päästään tavallaan tähän hienoon juttuun, että mikä on Fabric IQ. Niin Fabric IQ on nyt sitten, että jos tänä päivänä meillä on se tilanne, että meillä on dataa paljon, mutta sitten nuo agentit on kysymysmerkeillä vähän, että mitä tässä nyt tehdään, koska ne ei kykene tavallaan niin kuin ymmärtämään sitä business-älyä tai kontekstia siellä takana, niin nyt sitten mennään tähän niin kuin futurein puolelle, eli kohta me voidaan kaikki vastaukset groundata siihen, että miten se meidän business oikeasti toimii. Mutta vielä kerran täsmentääkseni, the future tarkoittaa tätä. Että jos teidän business on pakastimet, niin te lisäätte siihen pakastimeen erilaisia propertiesseja, niille valuita ja property-typeja ja niin poispäin. Teidän pitää opettaa se näin. Eli liiketoiminta ja IT, alkakaa puhumaan. No sitten on vielä viimeinen IQ, ja tämä oli nyt tämä Foundry IQ. Nyt mun pitää miettiä nämä jutut vähän uusiksi tässä kohtaa, koska nimittäin mulla ei toimi näppis. Eli mä vedän tätä ilman näppäimistöä. Nyt pitää hiirellä pärjätä, joka vähän ehkä haittaa, kun mennään AI-demoon, mutta kyllä me tästä selvitään. Foundry IQ tässä tapauksessa, Foundryhän on nyt vaihtanut nimeä, eli aikaisemmin se oli Azure Foundry, nyt me puhutaan tämmöisestä kuin Microsoft Foundry. Ja tämä on siis Azuressa pyörivä tekoälyjen agenttien rakennuskoneet ja näin poispäin. Ja nyt esimerkiksi mä valmistelin tätä demoa sen verran, että mä lähdin rakentamaan tänne tämmöisen konsulttikallen. Tämä konsulttikalle esimerkiksi täällä näin, niin mä oon ohjeistanut sille, että minkälainen sen pitää olla. Ja tämän jälkeen nyt sitten, että mitä mä tein, niin että se rakentaisi mulle tuotteistusta, ei tuotteistusta, vaan esimerkiksi tarjouksia tuotteista ja niin poispäin, niin nyt se IQ on käytännössä tämä täällä. Eli täällä on tämmöinen knowledge-kohta. Ja nyt tämä knowledge-kohta,
meinaisi tässä tapauksessa sitä, että me kerrotaan sille tarkemmin, mistä se voi sitä dataa hakea. Ja nyt esimerkiksi tässä tapauksessa niin mä oon tehnyt tämmöinen knowledge basein, ja tämän knowledge basein sisään mä voin antaa sitten erilaisia sourceja, mutta pointtina on se, että tästä knowledge baseista pitäisi löytyä kaikki tuotetiedot, tuotekoodit, palvelukuvaukset, tarjousmateriaalit, jne. Ja sitten mulla on nippu erilaisia asetuksia. Ja tämän jälkeen mä voin antaa sille sitten erilaisia lähteitä, joko SharePointiin tai Webiin tai johonkin Blob Storageen tai esimerkiksi toiseen Azure Search Indexiin. Nyt se varsinainen niin kuin pointti on ollut tässä, että tämän tyyppistä juttua on tehty aikaisemminkin, mutta se on aina tehty niin kuin agenttilähtöisesti. Nyt kun mä otan täältä, että create agentti, mä en tiedä mitä, mä saan tuolta ehkä jonkun. No niin, sain sen verran kirjoitettua. Niin nyt kun mä teen tähän uuden agentin, jonka nimi on niin nyt se varsinainen pihvi tästä Foundry IQ:sta tulee tähän. Mä voin mennä tänne Knowledgeen, mä voin mennä tänne, mä voin valita sen saman webinaarin Knowledge Basein ja mä voin käyttää samaa kahdesti. Nyt kun mä oon rakentanut tonne kaikki yhteydet, mä oon ottanut sen SharePointiin kiinni, mulla on sieltä ties mitkä ID:t ja kikkareet, niin se on siinä. Ja näin ollen nyt sitten, niin mun ei tarvitse tehdä näitä asioita kuin kerran. Ja mä voin käyttää niitä eri agenteissa aina vaan. Ei tallenneta tota. No sitten, otetaan vielä, mennään tuon buildin kautta, otetaan vielä täältä agenteista, mennään vaikka tänne konsulttikalleen, niin jos mä nyt sitten sanon tällä näppiksellä, minkä mä sain tässä toimimaan, jos mä sanon sille täällä moi, niin se sitten sanoo mulle, että moi, että miten mä voin auttaa tietokeskuksen konsultoinnin tuotteisiin liittyen. Huomatkaa, millä se vastannut, GPT 4.1. Nyt jos täältä esimerkiksi otetaankin sitten tämä Cloud-malli ja sanotaan moi, ja vähän aikaa mietitään, että mitä se nyt sitten sanoo, niin kuin näette, niin kyllä huomaa, että on paremmasta tuotteesta kyseessä, sanoi paljon hienommin ja lisäsi oikein hymiöitäkin. Ja tällä kertaa nyt sitten käytettiinkin tollaista. All right. Siinä. Mä en mene pidemmälle nyt tällä näppiksellä, mikä mulla oli tässä käytössä. Se on sen verran tuolla sivussa. Siirrytään vielä sen verran. Riittävän pitkälle toi, että tämä oli hyvä setti. Tämä oli oikein hyvä, että toimii. Mutta siinä on käytännössä niin kuin Foundry IQ, eli taas kerran rakentakaa. Eli silloin teidän pitää laittaa nämä tietolähteet kuntoon ja kertoa tarkemmin, että mistä kaikkialta sitä löytyy. Ja tuolla on sitten todella paljon yksityiskohtaa vielä, kun lähdetään tuon perään ja sinne kaninkoloon, niin se menee sitten aika syvälle. Hyvä. Sitten vähän vielä listaa julkistuksista. No yksi tietenkin tämmöinen iso juttu näihin julkistuksiin on, kuulkaas, ihan tällainen, jonka joku voisi tuonne chattiin nyt sitten ampua, kun Book of News. Eli aina kun Ignite tulee, niin siinä samana aamuna niin löytyy tämmöinen Book of News, ja tämä Book of Newsista löytyy sitten käytännössä lista kaikista asioista, mitä Microsoft on oikein keksinyt, ja tässä ei ole kuitenkaan välttämättä ihan koko setti, vaan sitten katsomalla esimerkiksi niitä kaikkia esityksiä, niin sieltä voi vielä löytää sitten semmoisia pieniä paloja, että okei, by the way, keksittiin tämmöinen kikkare tuohon ja tämmöinen kikkare tuohon. Eli esimerkiksi vaikka tässä puhutaan, että Azureen tuli Foundryä ja databasea ja noista puhutaan kohta, mutta sinne tuli esimerkiksi niin kuin rautapuolelle tuli uusia konemalleja ja konteinereihin sitä ja konteinereihin tätä, että tämä Book of News on siinä mielessä se niin kuin yksi lähde totuudelle, mistä näkee ainakin ne pääasiat. Löytyy QA:sta linkki suoraan siihen. No niin, pimpan päällä. Sitten jos valmistautukaa joku heittää täältä jotain juttuja, mutta mä voin käydä nopeasti lisenssiuudistukset, eli Copilot for Business. Mikäli sikäli meillä on nyt kuulijoissa alle 300 hengen yrityksiä, joilla on esimerkiksi Business Premium tai muuta vastaavaa. Good news, te voitte nyt saada Copilot for Business. Eli siis käytännössä Microsoft 365 Copilot-tuotteen sellaisenaan, niin ei 30 kuussa, vaan 21 taalalla kuussa. Eli se vähän halpeni. Sitten toinen on semmoinen, että jos meillä on siellä kuulijoissa, ja mä tiedän, että meillä on kuulijoissa esimerkiksi edupuolen porukkaa, niin
Edupuolella, teillä edupuolella, jossa oppilaat ovat plus 18V, tämmöisen löysin tänä aamuna. Nyt ottakaa nämä lisenssihommat silleen varovasti, että varmistetaan vielä. Mutta 18 alaa, että löytyy Copilot 365, Microsoft 365 Copilot, myös sitten edupuolella. Siinä kai. Kyllä, osa noista julkistuksista, mitä tuossa tulee, niin tullaan vielä tässä matkan varrella palaan. Esimerkiksi siitä puhun tuosta Agentti 365 vähän enemmänkin. Niin SQL 2025 on nyt General Availability, se julkaistiin. Suuret juhlat siitä. Mitäs muita? Sora 2 tulee Copilotti, eli nyt jokainen, jonka yritys on oikein panostanut tähän tekoälypuoleen, niin meemivideoiden määrä tulee räjähtämään. Ja ihan työvehkeellä, erinomaisesti. Sitten niin kuin tuossa äsken näittekin, niin käytin sitä Clouden-mallia, niin yksi tämmöinen strateginen yhteistyö Nvidialta, Anthropicilta ja Microsoftilta, eli nyt siis Clouden-mallit on käytettävissä Foundryssa. Ne on ollut siellä jo aikaisemmin mielestäni, mutta nyt niin kuin, tai on pystynyt käyttämään jollain tavalla, mutta nyt niin kuin merkittävää tässä on lähinnä se, että eilen esimerkiksi kun mä laitoin tuon Clouden tuonne pyörimään, niin se kysyi multa yhdellä ikkunalla, että hei, tästä tulee sitten Azuresta laskua, että oot se ok. Ja mä katsoin, kenen luottokortilla se on, ja mun mielestä se oli ihan ok. En katsonut edes, että mitä maksaa. Et se oli oikein hyvä. Ja sitten vielä viimeinen, ja tämä on meganews. Security Copilot. Jokainen teistä, jolla on E5-lisenssejä, sanotaan niin kuin 100 tai enemmän, tulette saamaan kuukausittain siihen lisenssimäärään perustuvan ajan Security Copilotin käyttöaikaa, joka käytännössä siis tarkoittaa sitä, että teillä on siellä nyt sitten tekoälyavustaja, joka avustaa tietoturvaongelmissa, haasteissa, tämän tyyppisissä jutuissa, auttaa laitehallinnan kanssa, auttaa todisteiden keräämisessä, tämän tyyppisessä jutussa. Eli Security Copilot, joka on aikaisemmin maksanut ennustamattoman määrän rahaa, niin tulee nyt jossain määrin kuulumaan E5-asiakkaille. Tuleeko vielä muita nostoja porukalta vai siirrytäänkö Azureen? Siirrytään Azureen vaan, nyt pysytään aikataulussa ja ehkä tuossa tulee matkan varrella siellä jotain muuta mieleen, niin kerrotaan niistä sitten. Näin, tällä mennään. Sitten ei muuta kuin ole hyvä, Lassi. Kiitos, Petteri. Eli suinkaan kaikki uudistukset ei ollut tuossa, ja vaikka Microsoft tänä päivänä puhuu hirvittävän paljon erilaisista AI-ratkaisuista, niin fear not, eivät he ole unohtaneet ihan perusinfrastruktuuria ja Azurea ja kaikkea sitä tavallaan, minkä päälle kaikki nämä niin kuin uudet ratkaisut rakennetaan. Eli kyllä Azure kehittyy edelleen kovaa vauhtia, ja kyllä Espoossa on edelleen iso työmaa tuossa Kehä kolmosen varressa tulossa, samaten Vihdissä ja tuolla Kirkkonummella. Eli kyllä se Azure sieltä fyysisestikin ihan Suomeen tulee. En pidättelisi hengitystä sen kanssa, koska voi olla, että uusia palveluja sinne ei ihan ensimmäisenä tule, kun valot saadaan päälle, mutta tulossa se selvästi kuitenkin on. Azure ehkä voi vielä sanoa, että Azureenkin, tai Copilot for Azureenkin tuli toki uudistuksia, mutta tähän mä oon oikeastaan niin kuin valinnut muutaman semmoisen kiinnostavan asian, minkä mä luulen, että saattaisi olla isompi informaatioarvo. Ja jos ihan ensimmäisen asian lähtee, niin kaikille niille, jotka on Norsu-tietokannan ystäviä, eli PostgreSQL, niin hyviä uutisia, mikäli kaipaatte ratkaisua, joka oikeasti skaalautuu ja on todella suorituskykyinen, niin Microsoft julkaisi tämmöisen kuin Azure Horizon DB. Ja se pihvi on nimenomaan siinä, että sitten kun kaivataan isosti skaalautuvaa ja niin kuin todella suorituskykyistä pilvinatiivia tietokantaa, joka on kuitenkin PostgreSQL. Eli tämä on ihan vaan Microsoftin oma forkki Postgresta, mutta se toimitetaan niin sanotulla PaaS-mallilla, eli täysin platformina. Ja SLAt sitten erilaisten SKUn mukaisena. Yksityiskohdat on tietysti vähän rajattuja vielä tässä ja on private preview-tilassa hyvin rajatuilla
alueilla, eli ei ole esimerkiksi suomalaisten suosikkialueilla West Europeissa tai North Europeissa tai muuta, mutta varmasti tulee aika pian. Sitten oikeastaan seuraava kiinnostava juttu, minkä itse koin niin kuin mielenkiintoisena kulmana, niin liittyy vain puoliksi Azureen. Ja Azuressahan on tämmöinen palvelu kuin Azure Virtual Desktop, eli tosiaan virtuaaliset työpöydät. Ja tiedän, että jotkut ovat kokeneet niin, että hyvä muuten, mutta näitä pitäisi pystyä ajamaan myöskin niin kuin on-premise tai private cloudissa tai joka tapauksessa jossakin muualla. Ja tähän saakka se ainoa ratkaisu, joka siihen on ollut, niin on ollut käyttää tuommoista ratkaisua kuin Azure Local, joka on siis käytännössä niin kuin Azureen yhdistetty HCI-ratkaisu, jonka rauta on fyysisesti sun omaa tai sun niin kuin hallinnassa. Mutta nyt tuli uutena, tai tulee pian uutena, AVD-hybridi-ympäristöille. Ja tämä on ihan mielenkiintoinen juttu. Eli tässä iso tarina on siis lyhyesti se, että sä pystyt ajamaan Azure AVDn session hosteja sun omassa salissa tai private cloudissa. Eli se toisin sanoen se työkuorma on lähellä tai siinä sijainnissa, minkä sä olet niin kuin itse päättänyt. Ja miten tämä kaikki toimii, niin on karkeasti ottaen niin, että noin hostit liitetään arkkiin ja sitä kautta sitten niin kuin assignataan arkin kautta käytettäväksi AVD-palvelussa. Jos vaikka seuraava kuva katsoo, niin siitä näkee niin kuin pikkasen, että minkälaisesta kokonaisuudesta on kyse. Eli ei sillä tavalla uusia asioita. Jos arkki on käytössä, niin kuvio on tuttu, että kone arkataan ja liitetään sitten sitä kautta saadaan AVD-session hostit paikalliseksi. No sitten vielä vähän rumpujen pärinää ja vieläkin niin kuin toinen semmoinen iso kiinnostavampi juttu liittyy palveluun nimeltä Azure Files. Ja Azure Files on karkeasti ottaen, sen voisi ajatella niin, että sillä voidaan korvata esimerkiksi tällaisia perinteisiä verkkolevyjä. Ja toki pystytään toimittamaan NFS-jakoja kanssa, mutta perinteisemmin hyödynnetty ihan SMP-sharea. Ja Azure Filesissa on ollut hiukan hankaluuksia siinä mielessä, että se on tähän asti vaatinut käytännössä AD. Ja on täytynyt olla domain controllerit ja noiden käyttöoikeuksien hallinta ja se granulariteetti, millä sitä voi tehdä, niin se on hiukan hankalaa ja se on jopa ehkä vähän jarruttanut tavallaan intoilla luopumassa erilaisista tämmöistä perinteisistä verkkolevyjaoista. Mutta nyt hyvänä uutisena on tulossa public preview, eli julkiseen koekäyttöön Entra-only identitylle, eli pelkästään puhtaasti pilvi-identiteeteillä toimiva Azure Files. Tämä yksinkertaistaa aika paljon sitä infrastruktuuria, että mitä vaatii Azure Filesin käyttöönotto. Ja sitten varsinkin niin kuin noiden käyttöoikeuksien hallinta tulee yksinkertaistumaan. Ja ehkä tässä kohtaa on hyvä vielä muistuttaa, että tämä on public preview, ja emme tiedä, että koska se on tulossa general availability, eli julkisesti saataville, ja emme voi suositella tämän tuotantokäyttöä missään tilanteessa, mutta jos halutaan lähteä kokeilemaan esimerkiksi sitä, että no olisiko tämä meille, niin hyvä pitää mielessä, että kyllä verkkolevyillekin on pilvessä vielä tulevaisuutta. Sitten oli vielä muutamia bits and pieces, niin sanotusti tämmöisiä mielenkiintoisia nostoja. Azure Storagessa on nyt mahdollista tehdä niin sanottua smart tieringia, eli kun tuolla Storagessa on erilaisia tierejä, hot, cool, cold, ja niissä on erilaisia hinnoittelumalleja tietysti, eli kuumin on kallein ja kylmin on halvin, niin aikaisemmin noita tiedostoja tai dataa on siellä pystynyt liikuttamaan tuollaisilla storage lifecycle-ruleilla, jolloin on pystytty mahdollistamaan se, että esimerkiksi semmoinen data, mitä ei ole pitkään aikaan tarvittu, niin se pystytään siirtämään tuonne kylmempään, eli halvempaan storageen, mutta tähän on nyt tulossa pikkasen älykkäämpää mallia, jolloin käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän ei tarvitse hirveän monimutkaisesti rakentaa erilaisia lifecycle-roleja, vaan pystytään vähän niin kuin älykkäämmin ja automaattisemmin säästämään kustannuksia tuolla storagessa. No sitten toinen juttu, mikä on myös ihan kiinnostava, niin on toi threat detectioni Azure Backupissa.
Ja käytännössähän toi tarkoittaa sitä, että kun Azure Backupilla backupataan virtuaalikoneita, niin sieltä pystytään Defenderin avulla tunnistamaan haittaohjelmia, ransomware, tämän tyyppisiä asioita, jolloin saadaan pikkusen nopeammin kiinni tavallaan mahdolliset haittaohjelmat ja varsinkin niin kuin ransomware, mitä siellä löytyy. Sitten ehkä tuommoinen hyvin yksityiskohtainen muistutus, mutta saattaa olla jollekin iso juttu. Eli Azure Functionsissa on tuommoinen Linux Consumption Plani, niin nyt on ilmoitettu, että se tulee eläköitymään. Retirementti on tuossa syyskuussa 2028. Kuulostaa, että sinne on pitkä aika, se on lähes 3 vuotta, mutta kun tietää, että kuinka tavallaan iso homma voi mahdollisesti olla siirtyä tuommoisista vaihtoehtoisiin juttuihin, niin kannattaa huomioida ja laittaa sinne omalle roadmapille, että jos tuommoisia planeja on, niin niille tarvitsee tehdä jotain. Sitten myöskin yksityinen ihan tidbit on, että API Managementista vihdoin ja viimein Premium Tierin V2 on nyt GA:ssa, mutta vasta rajatusti, vasta tietyillä regioonilla. Mutta toi voi olla mielenkiintoinen juttu silloin, jos kaivataan vaikka inbound private linkkiä tai esimerkiksi availability zoneille tukea tai custom CA-varmenteita, niin toi Premium Tier V2 saattaa olla hyvinkin kiinnostava. Mutta tällaiset nostot tein Azuresta, suinkaan tässä ei ollut kaikki. Ja kuten jo mainittu, niin tuolla QA:ssa oleva linkki Book of Newsista kertoo jonkin verran Azure-uudistuksista, mutta ikävä kyllä ei ihan kaikkea, että jotkut näistäkin pointeista piti kaivaa vähän toista kautta. Mutta uskokaa tai älkää, kyllä ne tulee jossakin vaiheessa, sitten varsinkin kun saadaan GA:han, niin saadaan lisää tietoa. Mennäänkö eteenpäin? Hyvä. Ei mennä. Mennään haluan palata. Mennään takaisin. Mennään vaan. Mäkin haluan mennä. Että noin nopeasti näistä hienoista jutuista päästä. Ei missään. Hei, jos mä saan aloittaa, koska mä tiedän, että sulla on Fileseissa sanomista. On, niin mä tiesin. Itse asiassa hei, tää Azure Virtual Desktop, niin tämähän on aivan mahtavaa kamaa. Ylipäätään se, että niitä voi ajaa omassa konesalissa tai lähellä omia juttuja. Ensinnäkin sen takia, että ongelma ei välttämättä ole edes ollut hinta taikka se niin kuin mitenkään tekniikka Azuressa, vaan ongelma on voinut olla esimerkiksi se, että me emme voi viedä sitä softaa pilveen tai emme halua viedä. Ja sitten koneet on kaukana siitä. Nyt me saadaan ne koneet sijoitettua niin kuin lähelle. Se on yksi semmoinen. Sitten toinen, minkä mä nostaisin esiin, on itse asiassa tämä ihan Azure Arkki. Eli jos unohtaa Azure Virtual Desktopin, niin haluan muistuttaa kaikkia kuulijoita siitä, jotka esimerkiksi palvelimien perään kattelee. Niin tämä Azure Arkki on siis käytännössä sellainen, että se asennetaan koneelle, jonka jälkeen Azuresta voi alkaa tekemään vähän eri tasosta, vähän riippuu tilanteesta, mutta niin kuin siis hallintaa, tiedonkeruuta, tämän tyyppistä. Ja siitä esimerkiksi täältä just nimenomaan niin voi asentaa näitä extensioneita, ja jos tuostakin katsoo, mitä kaikkea siellä voi tehdä, niin siellä on monitoria ja siellä on script extensioneita ja pystyy tekemään. Nämä on niin kuin tosi mainioita työkaluja nimenomaan niin kuin palvelinhallintaa. Ja sitten jos Windows-serverit, kun meillä ei ole erikseen tässä matskussa muuten Windows-servereitä, jos Windows-serverit esimerkiksi kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti katsoa. Siellä oli semmoinen esitys Jeff Wooslilta, joka on käytännössä siis Microsoftin Kai Lehtonen, jos joku tietää herran, se veti erittäin hyvät ja viihdyttävät setit näistä Windows-servereiden kaikista ominaisuuksista. Mutta tämä Virtual Desktop, niin tämä on hyvä, tämä on kunkku. Joo, ja itse asiassa pitää vielä täydentää, että että jos tuodaan noin AVD-session hostit tavallaan lähelle tai omaan saliin tai Suomessa olevan private cloudin, niin ei pelkästään saada latenssia pienemmäksi, vaan voi olla jonkinnäköistä regulaatiota, että se täytyy olla esimerkiksi tietyllä alueella, niin nyt saadaan niin kuin tarkemmin tavallaan compliance-vaatimukset täytettyä tuolla. Indeed. No, ja mun on pakko kyllä tähän palata, koska tämä on aivan upeita uutisia, kerta kaikkiaan upeita. En ole kuullut vähän aikaa näin hienoja uutisia. Ja tämä
tiedostossa yleensä on se suurin este, että me voidaan yrityksessä puhua, edes mainita hiljaa kuiskauksissa cloud-only-ympäristöön siirtymistä. Siellä saattaa olla kylmää dataa jostain vuodelta miekkaa ja kilpiä. Se ei mahdu SharePointiin, sitä ei voi sijoittaa SharePointiin, sitä on niin paljon, sitä on määrällisesti tai massasta. Ja tähän asti meidän vaihtoehdot on ollut tosi rajatut. Tehdä hybridi, käyttää hybridi-identiteettejä, eli sitä on-prem AD:ta, tai perustaa Azure Domain Services, Active Directory Domain Services, mikä ei ole kauhean optimaalinen ollut. Niin se, että me voidaan suoraan käyttää Entra-identiteettejä, niin ai että tämä lämmittää kyllä sydäntä. Eli odotan. Nyt jokainen kuulijoista siellä, jotka haluatte painaa täysillä eteenpäin pilvitransformaatiossa, niin, mutta haluatte silti mennä omalta työasemaltanne Y-levylle, niin Teemuun yhteys. Mä nimestä yksi, en varmasti nimeä. Tämä on nyt ratkaistu, että tämä on hyvä. Ei, mutta kyllä siitä tulee Z-asema sitten. Kyllä, se on juuri noin. Ja itse asiassa tämä Azure Fileshan sisältää vielä paljon muutakin kuin sen, että pääsee tavallaan klientilta Azure Filesia. Eli Azure Filesillahan pystyy myös sitten tekemään esimerkiksi synkkejä, siis ihan tiedosta palvelimilta. Eli voidaan tavallaan myös populoida nuo jaot sitten tiedostoilla, jotka tulee on-premista. Eli tästäkin niin ei ole pelkästään siitä, että siirrytään pilveen, vaan myös siitä, että voidaan tavallaan esimerkiksi Cloud-only PC:lle antaa oikeasti mahdollisuus käyttää niitä tosi perinteisiäkin juttuja. Kyllä, mä kuitenkin nyt jarrutan tätä intoa, vähän nyt ilmoittavaa olla vastarannan kiiskit. Ehkä mä kuitenkin niin kuin sillä tavalla, että jos tommosia niin kuin verkkolevy-tyyppisiä juttuja on, niin kuin se ensisijainen juttu olisi kuitenkin se, että jos meillä on esimerkiksi siellä tämmöisiä Office-tyyppisiä dokumentteja, niin silloin on olemassa esimerkiksi SharePoint-tyyppinen ratkaisu. Eli mä en haluaisi lähteä suosittelemaan ensimmäisenä sitä, että kaikki vaan Azure Filesiin. Ei. Me emme suosittele sitä. Joo. Mutta me mahdollistamme sen nyt Microsoftille. Se on mahdollista, joo, koska se on, monesti se on niin kuin last resort, ainakin, koska se saattaa meitä pitää tavallaan jumissa jossakin vanhassa maailmassa, ja siinä mukana tulee kaikki niin kuin, domain controllerit ja niin edespäin. Että kyllä tämä vähän niin kuin vapauttaa tavallaan sillä tavalla, että hyvä, nyt vihdoinkin tämä voi olla se viimeinen jäänne tavallaan, mikä meitä estää just tavallaan siirtymästä pilvimään. Just mä hain takaa, että meillä on SharePoint, missä meillä on se päivittäisdata, ne Excelit, Wordit, PowerPointit, meillä on ne Teamsit, meillä on OneDriveit käytössä, ja sitten on se jäänne, mitä ei vaan pysty jollain tavalla nyt lyömään sinne SharePointiin, ja se on ollut se monessa se este. Ja nyt jos se este poistuu, niin se on tässä mulla se liputuksen aihe, juhlaliputuksen vielä. Pari vinkkiä vielä tähän, ei liity itse asiassa Azure Filesiin, eikä tähän ei ole nyt mitään slaidia tulossa, mutta pari vinkkiä vielä sit niille, ketä Azure kiinnostaa. Muuten ehdottomasti kannattaa etsiä puhuja nimeltään Mark Russinovich, joka piti parikin esitystä tai 3 esitystä ainakin Azuresta. Ja yksi niistä oli tämmöinen Azure Innovations, missä hän kertoo tavallaan, että minkälaisia asioita Azuren puolelle on rakennettu ja miten niitä juttuja pyöritetään. Ja siellä on paljon esimerkiksi nestejäähdytyksistä siitä, että miten nämä datacenterit on rakennettu. Ja paljon niistä erilaisista niin kuin ratkaisuista. Ja hän myös näyttää, että mihin niin kuin parhaimmillaan se alusta pystyy. Että siellä on tämmöisiä niin kuin terabittien siirtoja, vai oliko teratavujen, ei kyllä ne oli bittejä, terabittien siirtoja verkon läpi esimerkiksi tai jossain storageissa ja niiden suorituskykyä, että minkälaista rautaa siis ihan Microsoft on rakentanut. Ja sitten jos esimerkiksi tämmöinen niin kuin siis luotettu datailu kiinnostaa esimerkiksi, niin siitä oli selitetty aika paljon, että nyt jos aikaisemmin oli, että data on salattu silloin, kun se lepää, tai data salataan silloin, kun se liikkuu, niin nyt siellä voidaan salata data myös silloin, kun sitä oikeasti käsitellään ja tämän tyyppisiä juttuja. Ja jos esimerkiksi jollain on tarvetta päästä vaikka suoraan rautaan kiinni, esimerkiksi joku AI-palikka, niin pyörittäisin mielellään Azuressa, mutta tarvitsen NVIDIAn jonkun sirun,
niin nyt siellä on itse asiassa sellaisiakin, että voidaan esimerkiksi, Microsoft myy siis konteinereita, joilla on suora yhteys näytönohjaimiin. Eli ne on suoraan siinä niin kuin hypervisorin päällä, eli siellä ei ole mitään käyttöjärjestelmää välissä. Et siellä on tosi paljon tämän tyyppisiä juttuja, mitä on Azureen tullut. On ihailtavaa, Petri, välillä kuunnella ja katsoa, kun sulla propellihattu rupeaa aina pyörimään. Mutta ihan loistavia juttuja, vahva suositusta Russinovitsin jutuilla. Kyllä. Ja hänen sovelluksillaan. Käytän itse edelleenkin hänen sovelluksiaan. On. Kyllä se on kova jätkä. Ei voi mitään. En muista kyllä sovelluksen nimeä, mutta tuossa se on työpöydällä aina valmiina. Nämä sysinternalsit. Niin, mutta mikä se esityssofta oli? Zoomitti. Niin, just se. Zoomitti, kyllä. Sitä mä tarkoitin. Se on mulla työpöydällä aina valmiina. Kyllä. Mutta sitten taitaa mennä, meneekö Teemun osastoon seuraavassa lailla? Menee mun osastolla ja osasto on vähän suppea, mutta se on tätä päivää. Uudistuksia tulee, mutta ne ei ehkä kohdistu aina sitten tuonne Microsoftin isoimpaan tapahtumaan, missä puhutaan siellä paksuilla pensseleillä agenteista ja AIsta ja muusta, mutta ehkä vähän ohuimmillakin välillä, mutta tämä laitepuoli jää vähän heikommalle aina siellä, mutta kyllä vähän jotain pientä siellä saatiin. AI-agentteja, niitä tulee Defenderiin. Yllätys. Defender-puolella AI-agentit on enemmän sitten agentteja, jotka valvoo, tai Defender valvoo AI-agentteja, voisi sanoa sillä lailla. Eli siellä on risk reductionia ja threat protectionia ja AI-agenteille. Aletaan vähän sitä agenttejakin valvomaan. Tähän asti ne on saanut mellastaa ihan vapaasti meidän ympäristössä, niin ruvetaan vähän katselemaan, ettei ne sieltä touhui kaikkea. Viime vuonna Ignitessa he heitti meille semmoisen Defenderin, semmoisen exposure managementin, mikä tuli kaikille tenanteille sieltä ilmaiseksi heti miten käyttöön. Siellä oli exposure managementissa oli tämmöistä, että nähtiin haavoittuvuuksia ja hyökkäyskarttoja, mitä initiatiivissa ja muita kaikkia hassuja juttuja. Ja tänä vuonna se Defenderin iso uudistus on tuo Predictive Shielding. Ja se on komponentti, joka automaattisesti tekee hyökkäyksen katkaisua, jos se tietenkin havaitsee sen ja kun se havaitsee hyökkäyksen. Ja tämä sitten ennustaa hyökkäyspolun ja taktiikan, mitä siinä se hyökkäävä taho on tekemässä, ja lyö sinne kilpiä matkan varrelle. Eli estää sen siinä. Helpointahan tietenkin olisi siinä vaiheessa, joka havaitaan infrassa joku hyökkäys, ne lyödä kaikki poikki, mutta se ei ole ehkä aina ihan toivottu tila. Tämmöinen ominaisuus on tulossa sinne Defenderin puolelle. Saako tähän heittää? Saa. En tiedä, onko kysymys vai kierrepallo vai mikä. No pallo kuitenkin. Muistan tämmöisen kuuleeni ja vissiin aika jossain isossa esityksessä tästä Predictive Shieldingistä, että se ei edes ole sellainen, että se sulkee sen koneen kokonaan pois. Ei se sulje kokonaan. Vaan se voi tehdä siis disabloida vaikka GPOiden käsittelyn tai jotain tämän tyyppistä. Kyllä. GPOiden käsittelyn voi ottaa safe modin pois sieltä tai jotain muuta. Se voi puuttua ihan pieneenkin asiaan siellä. Ei mene koko kone lukkoon. Jos katsotaan, että Teemun kone meni nyt ja Peten on seuraava, niin ei se näin käy. Olet oikeassa. Se on vähän monimuotoisempi. Tiedetään ehkä sitten vähän lähempänä, kun se julkaistaan, niin tulee tuonne tenantteihin. Miten se sitten oikeasti toimii. Kiva päästä testailemaan. Datakeräys. Sitähän Defenderi tekee yli 200, oliko tasan 200, eikö se oli yli 200 raakadata-eventti, lähdettä Defenderillä, mistä se hakee hirveän määrän dataa, ominaisuuksia, ja niitä sitten päästään Event Huntingin kautta selaimelle sieltä Defenderin portaalista. Niin nyt sen sijaan, että me luotetaan ja otetaan se koko Microsoftin massa siitä
eventeistä sieltä käyttöön, niin me voidaan tehdä meidän omat custom data collectionit ja alkaa keräämään vain sitä dataa, mitä me halutaan ja seurata. Totta kai se kerää edelleen tuon saman määrän siellä dataa, mutta me voidaan tehdä omia datasetteja sillä. Jos on semmoinen tunne, että nyt haluan kerätä dataa. Ja sitten se kaikista hienoin uudistus, eli Defender-tuki laajenee. Ei ylöspäin, vaan alaspäin. Eli nyt me saamme Defenderin tuen myös Windows 7 ja 2008 R2 Windowsiin. Tätä olemme pitkään odottaneet. No, ehkä ei pitkään, mutta... Ei ole syytä siirtyä 2008 servereistä, niin nyt ne on turvassa. Joo, olisi aika kaunis ajatus, mutta ei. Kyllä. Mutta siis tuotantoympäristöjä on vielä. Joo, hyvä, koska niin täältä päin tullaan lähinnä niin kuin suojaamisen kautta vastaan, mutta tokihan niistä kannattaa eroon päästä, jos vaan mitenkään tilanne sen sallii. Näin, mutta valitettavasti on tilanteita, mistä on vaan, että ei niistä voi päästä eroon. Se, että meillä saadaan kuitenkin ne siihen saman suojauksen piiriin kuin muut, niin se on hyvä uutinen. Ja sitten se tuli vielä tähän liittyen yksi uudistus. Eli nyt me ollaan otettu Defenderia käyttöön työasemissa palvelimissa, niin okei, Intunehan on tosi helppo tapa tiputtaa sitä. Painetaan nappia, että enroll, poliisi sisään ja se on siinä. Sitten kun mennään katselemaan 81, Windowsia 7, vanhempia servereitä 2008, 2012, niin ei enää olekaan sama asia. Sieltä puuttuu komponentteja Defenderin, Windowsin oman Defender-antivirukseen, eikö Windows-antivirus vai millä nimellä se on. Ja ne on täytynyt aina manuaalisesti sitten itse asentaa. Se on tehnyt tämmöisestä automaatti-enrollauksesta vähän haasteellista. Niin nyt siihen on tulossa tämmöinen oma työkalu, Defender Deployment Tool. Ja se Deployment Tool on tämmöinen kevyt, itse päivittyvä sovellus, minkä avulla sitten saadaan onboardaukset tehtyä helposti. Mä nyt toivon, että kenelläkään ei ole 2008 R2 klusteria, missä on satoja servereitä, niin se täytyisi deployata tämän työkalun avulla. 2012 niin on pelkästään oma työnsä aina ollut. Siihenkin vähän helpotusta. Hypätään Entraan. Hypätään. Noin. En tiedä mitä murre toi oli. Jossain on tarttunut joku hypätään. Mä olen porilainen, niin meillä ei ole muuta murretta kuin olla ilkeä. Vai millainen se Pete oli? Agentteja. Mä en lähde tähän. No niin, hyvä. Agentteja. Entraakin tulee agentteja. Nämä liittyy nyt sitten Security Copilotin agentteihin. Sinne tulee 4 agenttia meille käyttöön. Conditional Access Optimizationiin, Identity Riskiin, App Lifecycleiin ja Access Review-agentti. Erilaisia työkaluja, jotka sitten mahdollistaa sen, että pystytään Conditional Access-poliisyjä AI:n avulla analysoimaan ja määrittelemään, että kaikki on suojattu niin kuin me halutaan. Siellähän on se what if-työkalu, mutta se, että meillä on siihen AI-apuna, niin auttaa varmasti paljon. Tulee sinne muutamia uudistuksia. Tulee synkatut passkeyt, eli Google, Apple, mitä siellä on? Meillä oli 3. osapuolen sovelluksia, muitakin. Siellä oli ainakin OnePassword, oli 1, joka sieltä passkeyt lähtee synkkaukset toimimaan. Bitwardeni, nyt en muista, oliko vielä muita julkistettu. Mutta kuitenkin, mitä nämä synkatut passkeyt on? No ne on niitä, mitä meillä on siellä jo tenanteissa, eli laitepohjaisia, esimerkiksi Microsoft Authenticator, videoavain, phishing-resistantti, autentikaatioita, niin nyt sen lisäksi me saadaan sitten synkatut passkeyt sinne vielä.
Eli Apple Keychain, Google Password, niin halutaanko ne? Se on sitten ehkä filosofinen ja tietoturvakeskustelu. Halutaanko me Google Password Manager synkata, sallia Entra-kirjautumiseen? Ehkä en. Mutta esimerkiksi OnePassword pystyy luomaan passkeytä, niin sen hyödyntäminen, niin se on mahdollista jatkossa. Se voi kyllä hyvin olla, että näissä passkeyssä on jonkin sortin tulevaisuus. Nyt kun niitä on itse jonkun verran kokeillut ja aika vähän teen tuota puolta työkseni, joten en välttämättä ihan täysin edes ymmärrä, mistä on kyse, mutta niin sen ymmärrän, että helppokäyttöinen se on verrattuna moneen muuhun. Siis ehkä mä voisin vielä, Teemu niin hienosti tavallaan nosti, että tämä on loistava juttu, kun mä kerroin jostakin. Nyt mun pitää sanoa, että nyt on loistava juttu, kun sä kerrot jostain, koska ylipäätään, Sync Passkeyt ylipäätään on aivan mieletön mahdollisuus sille, että mehän on luotu vuosien saatossa meidän käyttäjille semmoinen tilanne, että me luodaan salasanapolitiikkoja, jotka hankaloittaa jokaisen käyttäjän elämää ja milloin niitä pitää olla 20 merkkiä pitkiä ja niitä voi olla vaikea muistaa, mutta passkeyt tavallaan, ne on turvallisia ja ne on oikeasti käyttäjille tosi helppoja käyttää. Niin se on sekä turvallinen että helppo käyttää. Tämä on niin kuin ihan loistava juttu kaiken kaikkiaan. Kyllä. Jos ei joku vielä käytä autentikaattoriaan passkeyinä, niin suosittelen lämpöisesti. Saadaan vähän parannuksia meidän riskihavainnointeihin. Ehkä suurimmiltaan siellä tulee logia vähän enemmän meidän riski- ja remediationiin, riskihallintaan ja sitten käsittelyyn. Ja se myös, että se alkaa nyt integroitua ja puhuu Defenderin kanssa enemmän. Sehän on Defenderille jo lähettänyt jotain herätteitä, mutta se menee vahvemmin se Defenderin alle. Ja sitten self-service-puolelle saadaan lisää, vaihtoehtoja on ehkä oikea sana. Eli nyt pystytään jopa kasvotunnustus lisäämään sinne salasanan vaihtoon ja tiliavauspalveluihin. Hypätään Pete Entraan. Ei Entraan, kun Intuneen. Joo, on toi parempi kuin se kasvontunnistus vaikka salasanan resetoinnissa kuin se vaihtoehtoinen sähköposti, luukku.com. Tai turvakysymykset. Kyllä. Intune näyttää vielä ohuemmalta uudistuksissa. AI-agentteja. Ei ole totta. Ensimmäinen ajatus, kun näkee Intune ja AI-agentit, niin tulee semmoinen, että ihanaa, nyt Intune tekee mulle jonkun konfiguraatiopoliisin suoraan sinne tai jotain muuta, niin ei se kyllä vielä tee meille mitään valmista dataa sinne. Muutosvalvonta-agentti tulee ja poliisikonfiguraatioagentti kyllä tulee. Tämä agentti niin kuin ehkä vauhdittaa enemmänkin sitä poliisin luontia, kun se tekisi sen sun puolestasi. Sinne voi ladata dokumentteja tai tekstiä ja se auttaa sen konfiguraation tekemisessä. Mutta adminit täytyy aina hyväksyä ja oikolukea. Mä melkein sanoisin tohon vielä semmoisen, että vaikka meistä ihmisistä alkaa tulee vähän laiskoja, silloin kun puhutaan AI-agenteista ja erityisesti agenteista, jotka tekee niin kuin operatiivisia asioita, eli muuttaisivat jotain järjestelmää, niin periaatteessa se kuulostaisi todella hyvältä, että mulla olisi AI-agentti Intunessa, joka ampuisi mulle sissisääntöjen mukaisen niin kuin hardiksen sinne koneisiin ja katsottaisiin vähän, että kuinka tässä käy. Mutta jos sitten käy kuitenkin silleen, että kukaan ei tee sen jälkeen töitä, kun se tietoturva meni pikkusen liian tiukalle tai jotain muuta, niin mä oon melko varma, että mä en voi syyttää sitä AI-agenttia. Kyllä se. Nämä AI toimii tukena. Joo. AI neuvoo, toimii sparrikaverina, mutta kyllä se ihminen on, ketä he päätöksen tekee ja konfiguraation tekee. On, ja ne, ketkä on pitkään tehnyt laitehallintaa, niin mä uskon, että me olemme kaikki
samaa heimoa. Eli jos on aikoinaan tehnyt SCCM, niin ollaan luettu logit ja sitten sen jälkeen pingillä etsitty, mitä se logi oikein tarkoittaa, tai mahtavimmat logit muistettiin itse ulkoa. Intunessa vähän niin kuin samaa kuvioa, eli aina niin kuin pyritty löytämään se joku homma. Mutta se, että nyt siinä on vieressä se AI-avustin, joka oikeasti kertoo ilman, että tarvii etsiä mitään tiettyä skenaarioita, tai kertoo myös niin kuin yksityiskohtia. Et erityisestihan tästä on hyötyä vaikka siinä kohtaa, kun lähtee vaikka tekemään jotain iPhoneen jotain juttua, ja sitten pitää jollekin softalle tehdä joku konfiguraatio, ja sitten se antaa sulle suoraan esimerkiksi, että laita tuohon noin, ja laita tuohon noin, ja by the way, että kun siellä on aina välillä, siellä on tällaisia, että asiat vaan niin kuin pitää pistää heksakoodeina, koska kukaan ei ole jaksanut tehdä sitä oikein, niin sitten tämän tyyppisissä jutuissa niin nämä AI-agentit on kyllä aika hyviä. Ja vieläkin Intunesta tuntuu olevan vieläkin niitä konfiguraatiokohtia, että sä luet konfiguraation, missä on vaikka 30 kohtaa, ja ensimmäinen 20 menee niin, että estä tämä toiminto, kyllä ei. Ja sitten se 21. kohta on, että älä estä tätä toimintoa, kyllä ei. Kyllä. Niin, mä en kyllä anna ikinä AI:n tätä vipua painaa. Täytyy itsekin lukea aina 2 kertaa. Muut uudistukset oli vähän ehkä pienempiä. Admin-taskit ei tarkoita, että siellä on adminille valmiita taskeja, vaan siinä voi tehdä muistilistoja. Kuulostaa tylsältä, mutta ei se välttämättä ole. Jos meillä on päivittäisiä työjuttuja, mitkä täytyy tiimin tehdä Intunessa, niin se, että meillä on siellä tämmöinen tasklisti, niin ei se välttämättä ole niin tylsä, miltä se kuulostaa. Maintenance window. Hyödyllinen tapa, jos halutaan aikatauluttaa, orkestroida päivityksiä ja vähentää sitä katkon mahdollisuutta. Semmoinen on tulossa sinne alussa. Ja deploymentit, eli tarkoittaa sitä, että Microsoftille tulee sinne AI, automaation avulla toimiva pause- ja resume-vaihtoehto johonkin sovellukseen tai johonkin muuhun konfiguraation ajaminen. Jälleen kerran AI ajaa jotain, minkä voit AI:n avulla pysäyttää ja käynnistää. Ei kuulosta ehkä vielä ainakaan mun korvissani kauniinta, mutta mä nyt olen tunnettu AI-skeptikko. Pete, mä halusin sun kanssa turistaa vähän Security Copilotista. Noniin. Toistetaan vielä se, mitä sanottiin aikaisemmin. Eli E5-asiakkaille niin Security Copilot nyt sitten tulee kuulumaan, jos noita lisenssejä löytyy. Ja mulla ei nyt tässä ole sitä faktaa, mutta se käytännössä menee silleen, että niitä unitteja, jotka aikaisemmin on maksanut, että ostan niitä näin monta ja maksa 3 tonnia kuussa Azure-laskussasi, niin nyt näitä unitteja tulee silleen vähän niin kuin sen mukaan, että paljonko on porukkaa. Eli taisi olla niin, että se lähtee laskemaan 100, eli sen verran pitäisi E5-lisenssejä olla, jonka jälkeen sitten pystyy alkamaan tätä Security Copilotia käyttämään, ja siellä on siis käytännössä raja. Eli tekoälythän laskee näitä silleen, että jokainen kirjain tai tavu on niin kuin yksi pieni palanen, ja kun niitä on tarpeeksi niitä palasia. Eli mitä pidempiä kysymyksiä sille esittää ja mitä pidempiä vastauksia se antaa, niin sen nopeammin käytännössä nämä unitit on käytetty loppuun. Suurin piirtein noin. Mutta niitä voi sitten ostaa lisää, jotain 600 alaa kappaletta tai jotain muuta, että ei tarvi siinä kohtaa kuitenkaan tätä hommaa hoitaa. Mä sanoisin tästä Security Copilotista sen verran, että tämä ei varsinaisesti niin kuin pelasta kenenkään päivää, jos ei tiedä tietoturvasta mitään. Eli tämä ei ole ehkä parhaimmillaan siinä, mutta sitten jos meillä on ihminen, joka vastaa tietoturvasta, istuu tämän M365-stackin päällä, vahtii ehkä Defendereitä, Entraa, Intunea,
katsoo Purtsun, eli Purvievin kautta tätä niin kuin datan compliancea ja kaikkea muuta, niin sitten siinä kohtaa tämä on melko mainio työkalu, koska tämä kykenee keskustelemaan niiden kaikkien kanssa, ja tämä pystyy ennen kaikkea niin kuin yksinkertaistamaan ja silottelemaan ja jonkun asian semmoiseksi, että sen pystyy tosi nopeasti nappaa kiinni. Ja tämä myös sitten auttaa niissä muutoksissa, eli erityisesti niin kuin endpoint-puolella ja Intunen puolella, niin tämä on se, tuolla oli kysymyskin siitä, että onko Intuneen tulossa AI-agenttia, konfien automatisointiin, compliant-tarkistuksiin ja niin poispäin, niin tämä nyt on lähimpänä sitä, tämä Security Copilot. Ja jos E5 ei silleen kauheasti napostele, niin tämän saa edelleen käsittääkseni kuitenkin ihan rahallakin. Edelleen rahallakin, mutta laskutus on se hyvin epäselvä, ehkä vähän hähmäinen, SKU-pohjainen. Joo. Azuressa on valtavasti tämän tyyppisiä juttuja, missä välillä on vähän vaikea ennustaa sitä, että kuvitelkaa, että ostaa sitten sähköpostijärjestelmä, missä maksatte sen mukaan, että paljonko teille tulee sähköpostia. Niin, ne on vähän ehkä siihen verrattavia juttuja, mutta sitten kun tarvii, niin sitten tarvii. No löysin tuossa sen määränkin, eli jos sulla on 1000 E5, niin sä saat 400 skuuta. Joo. Ja sitten se pieneni samassa suhteessa, että jos on 100, niin sitten sä saat 40 skuuta. Yes, indeed. Ja mitä yhdellä skuulla saa, niin... Joo, tämä juuri, se vähän vaihtelee. Se on vähän vaikea siinä mielessä ennustaa, mutta siis pointtina tässä on se, että tässä on kyllä mun mielestä se järki, että tämä skaalautuu aika pitkälti nyt sen yrityksen koon mukaan. Eli yritys, jossa on 1000 useria, milloin kaikilla E5-lisenssi, josta kaikki sekä Entra että Defenderi että Intune että Purtsu lähettää niin kuin dataa tuonne pilveen tietoturvan katseltavaksi, niin heillä on todennäköisesti lokeissa myös sen verran enemmän punaista kuin sillä 100 hengen firmalla, jolla on täsmälleen samat kamppeet päällä. Eli varmasti on niin kuin enemmän myös tilanteita. Se tulee ihan siitä massasta. Kyllä, jos joku miettii aktivoitumista, koska tämä tapahtuu, jos meillä E5 on, niin se on tästä eteenpäin päivänä X ja 30 päivää ennen kuin aktivoitumista tulee maili, missä se kerrotaan, että se aktivoituu, se Security Copilot. Ja siis nimenomaan näin sanottiin, että mitään ei tarvitse tehdä. Eli tämä ei vaadi lomakkeita tai mitään muutakaan, vaan se tulee käyttöön. Kyllä. Ja siitä päästään seuraavaan slaidin loistavasti. Kirjoitin kaikkiin sinne AI-agentteja, että hetkonen ei Windowsiin, mutta joo, ehkä vähän niin kuin. Sä lupasit mulle tästäkin vähän kertoa. No kyllä. Itsehän kovana AI-fanina ja niin haluan ehdottomasti fiilistellä tällä jutulla, että MCP niille, jotka ei ole MCPstä aikaisemmin kuullut, niin olette varmasti kuullut HTTPstä. Ja mitä HTTP teki internetille, niin se teki sen, että kaikki osasi mennä johonkin osoitteeseen ja tiesi, että selaimet on niitä, mistä tässä käytetään. MCP on vähän niin kuin sama juttu, mutta AIlle, eli silloin AI pystyy keskustelemaan MCP-serverin kanssa, aivan kuten selaimella voi keskustella HTTP-serverin, www-serverin kanssa, niin AI pystyy keskustelemaan MCP-serverin kanssa, ja se MCP-serveri on rakennettu siihen, että mikä ikinä järjestelmä siellä on takana, niin se pystyy sitten tavallaan niin kuin antamaan sen AI:n tarvitsemat tai AI-agentin tarvitsemat tiedot ja ottamaan esimerkiksi komentoja vastaan ja vaikka mitä muuta. Näin ollen tämä siis tarkoittaa sitä, että koska MCP on Windows, eli Model Context Protocol on Windows, olisi siellä nyt sitten tulevaisuudessa sisäänrakennettuna, niin AI:lla pystyttäisiin ottamaan kiinni Windowsin ominaisuuksiin. Tai ylipäätään mihin ikinä tuo MCP nyt sitten rakennetaan ja laajennetaan käyttöön. Jolla me voitaisiin jopa päästä semmoisiin ajatuksiin, että esimerkiksi tekoäly voisi käyttää paikallisesti asennettuja sovelluksia Windows-työasemissa esimerkiksi.
Tai sitten niin kuin tuossa on esimerkki, että se pääsisi System Settingsiin tai se pääsisi File Explorer-konnektoriin ja näin poispäin. Ja mä uskoisin, että tämä on varmaan jotain, joka on pitänyt tehdä joka tapauksessa siitä tavallaan niin kuin Copilottia varten. Et nythän esimerkiksi myydään, en tiedä onko osallistujat koskaan kuullut että joku olisi miettinyt, että pitäisikö ostaa semmoinen uusi läppäri, missä on tämmöinen AI-siru. Niin siellähän on esimerkiksi tällaisia, että voi painaa, näppäimistäkin on jopa muuttunut, voi painaa Copilot-nappia ja Copilot sitten voi puhua tietokoneelle ja sanoa, että voitko vähentää näytön kirkkautta. Niin, käytännössä siitä on niin kuin kyse, mutta sen voisi viedä myös tosi paljon pidemmälle. Ja tätä kautta niin kuin, tässä näen paljonkin mahdollisuuksia nimenomaan siihen, että miten se laite voi toimia myös tietynlaisen niin kuin käyttöliittymän AI:lle. Hienoa, kiitos Petri. Kiitos. Paljon kauniimmin puhuit siitä kuin minä. Mä näin pelkkiä punaisia lippuja. Ei. Tämä on... Tietoturvamies näkee aina punaisia lippuja. Mitä sinne sitten Windowsin puolelle tulee muutakin kuin AI:ta? Sinne tulee palautukseen ja vian hakemiseen ja hakuun lisää apua. Microsoft ihan vuosi sitten jo lähti tämmöiseen, mikä se oli nimeltä, se oli tämmöinen joku initiative, se oli, joka sitten Windowsin hallintaa ja käyttöä piti lähteä parantamaan. Avattiin rajapintoja kolmannelle osapuolen virustorjunnalle ja muuta. Ja osa siinä on myös tähän palautukseen liittyviä juttuja. Eli nyt tuohon Windowsin palautusosioon päästään Intunella kiinni. Mikä taas auttaa meidän tekemään pikadiagnoosia palauttamaan tiedostoja, palauttamaan käyttöjärjestelmää. Point in time restore, jos tulee kenellekään mieleen Windows 7 palautuspisteet. Ne on tulossa takaisin. Cloud Rebuild, en ihan itse ymmärtänyt tämän pointtia, me voidaan pilvestä sanoa tasanna itse uudestaan, mutta onhan se tietenkin helpompi kuin vetää kone tyhjäksi. Siis mä en tiedä, onko tässä kyse samasta, mutta jollain vähän sama tyylinen. Mutta mä tarkoitan sitä, että joillain laitevalmistajilla on esimerkiksi ollut siis tavallaan sellaisia, että se kone itsessään pystyy repimään sen laitevalmistajan imagen, eli pystyy tekemään, vaikka se olisi niin kuin tyhjä se kone, niin pystyisi tekemään tavallaan tämmöisen niin kuin factor resetin ollessaan vaan yhteydessä johonkin. Niin mä en tiedä, että onko tässä niin kuin Microsoftilla joku sama ajatus, mutta on ihan makea. On tässä sama ajatus aika pitkälti, että se on, mun mielestä kuulosti hyvin pitkälti se, että sä vedät sen tyhjäksi, mutta sitten taas kun se ei poista sitä Windowsin pohjaimagea, että se pohjaimage jää sinne, niin joo, se on varmaan hyvin pitkälti sama, mutta samahan Microsoftia vähän siinä autopatchissakin ja muissa ajatellut käyttävänsä, että se pohjaimage olisi siellä jossakin valmiina. Ja hei, vuosi sitten julkaistu Windows 365 Link, eli PC, mikä ei ole PC. Eli laite, mikä on suoraan yhteydessä Windows 365 työasemaan. Eli tuossa laitteessa ei ole, se on vähän niin kuin tämmöinen vanha ajan pääte tai Zero-klientti. Tietoturvallinen Zero-klientti, ja se on vaan yhteydessä sinne Windows 365 virtuaalikoneeseen. Niin Microsoft vuosi sitten se julkaisi, ja nyt helmikuussa 26 se on Suomeen tulossa. Tulee ratkaisemaan ongelmia esimerkiksi tämmöistä first line workereiden kanssa, jolla täytyy olla työasema, niin pystyy tekemään töitä, kirjaamaan tunteja tai muuta toimistotyötä tekemään. Ja tätähän voisi olla moni niistä käyttää, ja heillä on jaettu kone siellä Windows 365. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mä olen tuohon omalle esihenkilölle jo laitettu hakemukset pystyy, että tuommoisia saadaan hankittua. Katsotaan, mihin tuolla pääsee. Joo, toi on kyllä tosi mielenkiintoinen. Ja sitten ne lisäsi sinne Windows 365 puolelle just mun mielestä ennen Ignitea sen tuen, että siinä pääsee nyt external-tunnuksellakin kirjautumaan, jos muistan ihan oikein.
ei tarvitse enää kutsua oman Microsoft 365-ympäristön käyttäjäksi, vaan voi ihan omalla tunnuksella mennä tuonne kiinni. Esimerkiksi kumppani, ulkoinen konsultti. Lyö tommosen käteen. Kyllä. Anna mennä. Joo. No, sitten siellä on meidän ympäristössä oleva Windows 365-kone, joka on vaikka heidän siinä paikallisessa verkossakin kiinni. Niin aika kova. Ja kuulkaa tietoturvasta, laitteista. Ei paljon ollut, mutta jotain pientä. Olihan tässä. Hyvä. Kiitoksia sulle. Sitten tuolla Rami on jo oikeastaan niin kuin tärissy, että päästäkää jo. Tämä nyt vähän keskustellen. Eli me jätettiin viimeiseksi osuudeksi tänä vuonna tämä Copilotit ja agentit, koska me uskotaan siihen, että halukkaat kyllä saavat näistä ihan riittävästi kaikkea muutakin kautta jo informaatio, seuraa sitten vaikka LinkedInia tai Microsoftin sivuja tai muuta, niin tämä on ollut se kuitenkin se viimeiset 2 vuotta niin kuin isoiten agendalla, ja sitten meillä on välillä tuntunut vähän siltä, että kaikki nämä muut teemat, Defenderit, Azure Purview jää tuonne taustalle. Mutta tosiaan niin voimme lyödä tästä vaikka pienen vedon leikkisesti, vaikka vedonlyöntiä mä näin harrastan, mutta seuraavat 2 vuotta tulette IQsta kuuntelemaan, että nyt tämä AI alkaa olemaan jo menneen talven lumia, koska se on jo itsestäänselvyys, että se on meillä generatiivinen tekoäly mukana, niin me mennään tämmöisessä work IQ-jutussa, eli nyt me haetaan sitä oikeaa älykkyyttä sitten noihin mukaan, mutta mennäänpä eteenpäin ja lähdetään pikkusen tällainen niin kuin perinteisesti, niin kerrataan vähän nyt yhdessä ensin tätä, mitä tässä viimeisen 2 vuoden aikana on tapahtunut. Ja lyhyesti voidaan mennä, jos nyt puhutaan ihan 3 vuoden periodista, niin silloinhan tämä ChatGPT julkaistiin ensimmäistä kertaa kuluttajamarkkinoille marraskuussa 2022, ja siitähän meillä sitten alkoi tämä generatiivisen tekoälyn hyödyntäminen, niin jokainen on sitä sitten pikkuhiljaa tullut mukaan, että jotkut siitä ihan alkuvaiheessa ja sitten toiset tullut vähän myöhemminkin mukaan, mutta Microsoftilta tämä Copilot julkaistiin aika lailla tasan 2 vuotta sitten. Käytännössähän se meni niin, että silloin piti olla vähintään 300 lisenssiä sitä $30 arvoista tuotetta, jota piti vuodeksi hankkia, niin se kieltämättä tuossa meidän esimerkiksi tietokeskuksen small business-asiakaskunnassa ei ollut kovin suosittu siinä vaiheessa, että oli aika hintava projekti sijoittaa se 100 000 euroa siihen kiinni, mutta aika nopeasti se meni sitten tuossa tammikuussa 2024, niin sai ruveta ostamaan pienempiä määriä niitä lisenssejä, mikä oli hieno juttu. Mutta mikä tässä on ollut kaikista huikeaa tässä tarinassa on ollut se, että suomen kielen tuki tuli Microsoftin tuotteisiin aika lailla tuossa touko-kesäkuussa 2024, ja sehän on ihan hämmästyttävää, koska jos mietitään, että meillä on tuommoinen 6 miljoonan henkilön joukko, josta sitten kuitenkin tuossa rannikolla vielä 500 000 pitää ruotsia äidinkielenä, niin aika pienelle porukalle ruvettiin sitä suomen kieltä tuomaan Microsoftin ekosysteemissä, ja sehän perustui käytännössä siis siihen, että kaikilla mittareilla niin Suomessa ostettiin eniten Copilotin lisenssejä, on pitkään ostettu, en tiedä mikä on tällä hetkellä tilanne, mutta vielä 2025 vuonna alkuvuodesta niin Suomessa oli määrällisesti ostettu Euroopassa eniten Copilotin lisenssejä. Suomihan on ollut hyvin Microsoft-orientoitunut maa ja ollut monessa jutussa niin kuin internet-maailmassa edelläkävijänä. No, jos pikkusen sitten vielä tiivistetään tätä historiaa, niin kaikki muistaa niitä otsikoita, kuinka generatiivinen tekoäly tulee viemään meidän kaikkien työpaikat. No on se varmasti jotain työtä jo siellä vähentynyt ja jatkossa tulee aivan varmasti jotain työpaikkoja vähentämään ja se on selvä. Mutta mä oikein itse viihdytin itseäni eilen ja kävin noita vanhoja uutisia läpi 2,5 vuoden takaa, niin ne oli mielenkiintoisia ne otsikot ja rupesin sitä vähän niin kuin havainnoimaan, että mitä niistä on sitten tapahtunut. Sitten tuli nämä DeepSeek-jutut ja muuta, ja oltiin jo aivan varma, että kiinalaiset vie meidän kaikki rahat ja ainakin tiedot, mutta ei sitäkään päässyt tapahtumaan, ja nykyään ihan näistä Microsoftinkin tuotteista voi valita sinne sitä kielimallia sitten hyödyntää taustalle. Mutta jos puhutaan ihan tästä Copilottia tämmöisestä niin kuin tavallisen työntekijän välineenä, niin silloin nämä Office-ohjelmat, Word, PowerPoint ja Excel, niin
ihan rehellinen mielipide on se, että ne, jotka on oikeasti näiden sovellusten asiantuntijoita, niin ne ei ole saanut vielä niistä työkaluista ihan hirveästi irti. Eli käytännössä niin kuin Copilotin avulla, niin sellainen, joka ei ole kovin hyvin asioita osannut, niin on pystynyt ehkä asioita tekemään, mutta välillä on itse oikein yrittänyt tehdä Excelillä jotain Copilotin juttua, niin mä oon todennut, että mä osaan sitä sen verran hyvin, että mä pystyn tietyt asiat tekemään niin paljon nopeammin ilman tekoälyn avustusta. Mutta tähänkin on tulossa muutos, eli vielä vaikka se ei välttämättä kaikille tule, niin tähän tulee iso juttu kohta tapahtuu. Ja sitten nyt tämä viimeisin juttu, mitä ollaan nyt tässä vuoden verran puhuttu, että jos palataan Chicagoon ja vuosi sitten, niin silloinhan puhuttiin siitä, että kaikista meistä tulee agenttitiimien esimiehiä ja me ruvetaan komentamaan omia agenttejamme. Niin tässä Microsoftin ekosysteemissä niin aika harva on ottanut agentteja omiin työtiimeinsä vielä, mutta sekin aika vielä koittaa. Mutta jos mietitään ihan tätä koko kuvaa, niin kaikista tärkein juttu on se, että vaikka moni välillä sanoo, että ei se tekoäly osaa mitään, Copilot ei osaa mitään, mutta jos ihan rehellisesti voi sieltä nostaa käsiä pystyyn, että kuka vielä suostuisi antamaan omat tekoälytyökalunsa pois, jatkaisi töitä ilman niitä, niin mä saattan aika harvat. Et korkeintaan Klaukalassa nousi käsi pystyyn. Eli kyllä käytännössä se homma menee niin, että ne, jotka on nyt oppinut käyttää, on sitten Copilotia työssään, ChatGPT tai jotain muuta, ei ne niistä luovu. Ja tietysti niin olisi hienoa myös se, tässä tämmöinen pikkujuttu, että muistakaa se, että kaikille niille, joilla on näitä Microsoftin lisenssejä, niin on mahdollisuutta myös käyttää sitä maksutonta Copilotia, mikä tulee siinä mukana. Et ilmeisesti, mikäli Microsoftin tiedot kertovat paikkaansa, niin sitä hyödynnetään niin kuin siihen nähden aika vähän, miten sitä olisi mahdollista käyttää. Eli ei ole pelkästään tämä maksullinen lisenssi, vaan olemassa se, mikä tulee siellä normaalilisenssien mukana, ja silloinhan pystytään varsin hyvin esimerkiksi verkosta hakemaan tietoturvallisesti sitä dataa. Mutta tästä päästään tuohon varsinaiseen aiheeseen, eli tuossa oikealla puolella on tuommoinen kuva, mikä on Microsoftin tämmöistä tilaamasta tutkimuksesta, mitä nämä Gartner tekee, niin siitä löytyy tämmöinen yksi mielenkiintoinen kohta esiin, ja niin kun katsotte noita aikoja, että puhutaan, niin kun, että generatiivisen tekoälyn keskimääräinen käyttöönottoaika, niin jossain isommassa hankkeessa on 8 kuukautta, ja sitten alkaa vasta lisäarvon saavuttaminen 13 kuukautta. Niin tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että vaikka me nähdään näissä Microsoftin, vaikka esimerkiksi Igniteissa tosi hienoja demoja tai ihan tuotantojuttuja siitä, miten tilattaisiin ne paidat sinne lavalle, niin se, että siinä kohtaa, että te lähdette tekemään omassa ympäristössänne juttua, niin ei kannata miettiä sitä asiaa niin, että se on päivässä tai 2 tehty. Vaan kaikkineen testauksineen, että uskaltaa, että tekoäly tekee taustalla päätökset ilman esimerkiksi, että ihminen hyväksyy sitä, niin se vie oman aikansa. Et se, mikä on tällä hetkellä niin kuin helppoa, mikä vielä viime vuonna oli vähän sinne päin, on se, että SharePointti esimerkiksi tiedostoja, jos on, niin siitä tekee aika näppärästi agentin, vaikkei kovin isoja tietotaitoja käytännössä ole olemassa. Mutta se, että me halutaan sitten, että niiden haettujen tiedostojen perusteella ruvetaan esimerkiksi viemään tietoa johonkin esimerkiksi CRM ja muuta, että on siinä sitten manuaalinen hyväksyntä välissä vai tekeekö agentit sen automaattisesti, niin ne projektit vaatii aikaa. Ja sitä kautta tietysti rahaa, mutta sitten oletus on se, että se tekoälyyn sijoitettu aika ja raha tulee moninkertaisena takaisin. Se on tässä se pihvi. Haluaisiko herrat sieltä linjoilta niin kommentoida jotain näistä jutuista? Koska tämä herätti tämä kalvo jo meidän ennakkojutuissa muutamia ajatuksia. Ei muuta kuin lukuja parantaa, eikä tässä muuta. Kyllä. No hyvä, mutta ei mitään. Mennään tuosta vähän eteenpäin ja sitten nyt tässä niin kuin mennään vähän niin kuin asioita, että joku voi miettiä, että on negatiivisia, joku positiivisia. Mehän puhutaan kokonaisuudessa positiivisesta kehityksestä, eli kannattaa muistaa sen, että mulla oli haaveena silloin, kun mä olin nuori poika, niin mä toivoin sitä, että vielä jonakin päivänä mä näkisin Ilveksen kaikki pelit televisiosta, että ne tulisi vieraspelit, pystyisi katsoa omassa telkkarissa. Koska siihen aikaan, kun oli jännittävä playoffipelit silloin, kun Ilveskin oli huipulla 85,
niin joudut ihan oikeasti soittaa, jos et ollut Hakametsähallissa, niin jouduit soittamaan puhelimella, lankapuhelimella sinne jäähallille ja kysyä, että paljon se tilanne on. Ollaan tästä menty aika paljon eteenpäin. Nyt mä voisin tehdä agentin, joka päivistäisi erilaisia jääkiekkojuttuja. Ja siinä päivänä, kun Ilves sen seuraavan mestaruuden voittaa, niin me ollaan tässä agenttiaisessakin aika pitkällä. Mutta mennäänkö Petri eteenpäin, jos sä viittit vaihtaa seuraavaan kalvoon ja katsotaan. Niin pieni varoituksen sana ihan yleisesti tästä näin, että nyt tässä niin varsinkin asiantuntijatyössä, miksei missä tahansa muussakin työssä, niin toi on vaarallinen tutkimusotsikon tulos. Eli tuossa lokakuussa tuli tämmöinen tutkimus tehty, että ChatGPT:n käyttäjät niin keskimäärin yliarvioi omat älylliset kykynsä. Se on mun mielestä huolestuttava kehityspiirre. Eli ainakin itse mä toivon niin, että kun te generatiivista tekoälyä käytätte, niin te tajuatte sen, että tosiaan niin kuin, kun me sitä käytetään, niin kuinka vähän me oikeasti tiedetään asioista. Esimerkiksi nyt vaikka tällä IT-järjestelmiä lähdetään tekemään agentteja, niin muistettaisiin sitten se, että onhan niin kuin ihminen esimerkiksi käynyt avaruudessa. Ja joku voisi tästä vaikka ruveta rakentelemaan rakettia. Mutta kuinka moni olisi tästä porukasta valmis, että Pukkanen ja Kerokoski tekee raketin, niin me Lassin kanssa lähdettäisiin, joo me lähdetään tuonne mukaan. Eli pojat ehkä voisi jollain tasolla saada jonkunnäköisen raketin aikaiseksi, mutta siinä vaiheessa kun ollaan siellä avaruudessa, niin mitäs sitten? Todennäköisesti takaisin sieltä ei tultaisi. Eli tästä päästiin hienolla aasinsillalla siihen, että tietysti omissa toiveissani olisi se, kun te lähdette näitä agentteja tekemään, niin siinä on tiettyjä asioita, mitkä pitäisi ottaa huomioon. Eli IT-organisaatiossa ei pitäisi olla tekoälykehityksen jarruna. Eli tietyt asiat on hyvä, että päästään testaamaan. Niitä siinä vaiheessa, kun otetaan tuotantoon, niin se on toinen juttu. Pitää tietää tiettyjä asioita. Ja esimerkiksi nyt tässä Copilot-agenttien käyttöönotossa, niin Microsoftin se ekosysteemi siellä taustalla on aika monimutkainen. Siellä pitäisi osata ottaa tiettyjä asioita huomioon. Ja mä niin kuin itse olen aina välillä ollut vähän huolestunut tästä näin, että kaikista tulee tämmöisiä kansalaiskehittäjä agenttien koodareita. Niin silloin herää kysymys aina niin, että milloin tulee se seuraava vastaamokeissi esiin, jossa tuossa on tehty niin kuin tekoälyn avulla agentti, jolla haetaan jotain dataa, mutta ei niin kuin minkäänlaista tietoturvaa siellä taustalla. Se on ehkä kokeiltu hakea jollain tekoälyavusta ja sille tehdään näin ja näin ja näin, kun valitettavasti sitten mennään aika usein metsään, jos pelkkää tekoälyä käytetään. Se, että niin kuin nyt esimerkiksi eilen tuli tämmöisen yhden suomalaisen ison organisaation ohjelmistojohtajan kanssa niin juteltua, niin se sanoi ihan suoraan, että heidän parhaat agentit on tehnyt ne, jotka on kaikista kovimpia koodareita olleet. Eli heillä on tietty tietotaito siellä taustalla, he on pystynyt kyseenalaistamaan niiden tiettyjen tekoälytuotteiden ehdotuksia ja muuta, ja silloin tavallaan on pystytty myös hyödyntämään sitä omaa vahvaa ohjelmointiosaamista, jolla on sitten pystytty tekemään agentteja, mitkä pystyy sitten autonomisesti suorittamaan eri asioita, ja ennen kaikkea ollaan pilkottu niitä agentteja tarpeeksi pieniksi palasiksi, eli pyritään siihen, että yksi agentti on mahdollisimman pieni, helppo hallita ja sitten usein joku sovellus tai mikä agentti rakennetaankin, niin se agentti voi koostua useista lapsiagenteista, joilla on oma tehtävänsä siellä taustalla. Ja teidän tulevissa työtiimeissä on sitten monia pieniä agentteja tekemässä pieniä asioita, osa autonomisesti, osa sillä, että ihminen on sitten siinä päättämässä sitä, että miten sitä käytetään. Ja kun te lähdette niitä agentteja tekemään, ja muutenkin, niin aika usein tulee tässä kansalaiskehityksessä se, että hei, meillä on nyt tämä agentti, mutta miten se julkaistaisiin tietoturvallisesti. Niin siinä on tiettyjä asioita, mitä pitää huomioon ottaa liittyen Power Platformin governanceeen osittain. Totta kai siellä pitää olla käytössä niin järkevästi tehty käyttäjähallinta, tietyt security group-ryhmät ynnä muuta, M365 se hallintapuoli kunnossa. Ja sitten tähän päivään mennessä niitä agenttien asetuksia on löytynyt useasta eri paikasta sieltä Microsoftin Admin Centeristä.
Eli tähän on nyt tulossa sitten Microsoftilta yksi isoimmista uudistuksista, mitä Petri tuossa aikaisemmin jo ihan alussa mainitsikin, mutta sitten kun päästään tuohon seuraavalle kalvolle, niin me puhutaankin tällaisesta asiasta, kun puhutaan tämmöistä kuin Microsoft Agent 365, eli tulee tämmöinen hallintataso tekoälyagenteille. Ja tosiaan niin aikaisemmin on ollut tosi hankalaa se, kun niitä asetuksia on ollut vähän siellä sun täällä, ja niitä on tullut sinne ihan koko ajan jatkuvasti lisää. Ja otetaan nyt esimerkiksi vaikka joku Power Platformin governance siellä Power Platformin Admin Centerissä, niin esimerkiksi Copilot Studion alle on tullut koko ajan erilaisia asetuksia, että jos ei nyt viikoittain, mutta kuukausittain on tullut uusia nippeleitä lisää. Nyt tätä varten Microsoft on esitellyt tämmöisen uuden Agent 365-palvelun. Ja se toimii niin kuin siinä ohjauskeskuksena sellaisena, että se kerää sen kaiken tiedon niistä agenteista. Oli ne sitten Microsoftin ympäristössä toteutettuja tai jossain kolmannen osapuolen ympäristössä toteutettuja agentteja, niin ne tulee kaikki niin kuin samaan paikkaan käyttöön. Ja sieltä sitten löytyy nämä keskeiset suojaus- ja hallintatyökalut mukaan. Ja käytännössä niin me pystytään sitten hyödyntämään myös sitä Work IQ-älykerrosta siinä, eli tavallaan me saadaan sitten hyödynnettyä sitä luonnollisen kielen käyttöä erilaisiin tehtäviin. Ja nyt jos siitä sen verran mennään eteenpäin, niin me saadaan sitten tästä seuraavalla kalvolla, niin tässä on nyt esimerkkinä kuva tästä Javasta. Ajattelin ensiksi, että mä olisin hienosti laittanut tuohon meidän jonkun vaikka tietokeskuksen tuohon noin, mutta sitten A sitten olisi tullut sanomista ja sitähän suomalainen mies pelkää kaikista eniten ja B, se ei olisi ollut ehkä määrällisesti ihan niin näyttävän näköinen. Mutta mä veikkaan, että jos te menette omaan sinne M365 Admin Centeriin, niin aika monessa tenantissa on tällä viikolla ilmestynyt tuommoinen Agents-juttu. Ja nyt puhutaan ihan päivistä, että osassa on tullut, osassa ei. Sellainen eroavaisuus siinä on, että ainakin jos katsoo meidän oman organisaation, mutta demo-organisaation ympäristöä, niin sieltä puuttuu toi Tools-valikko kokonaan, eli siellä on vasta toi Overview ja All Agents ja Settings-kohta, ja tietysti niin jatkossahan toi Tools-osuus on tuossa siellä mielenkiintoisin. Mutta niin kuin se on tuossa Admin Centerissä heti tuon Copilotin alla, ja tosiaan nähdään, että paljonko on agentteja käytännössä rekisteröity, paljonko on käyttäjiä, sitten siinä lasketaan hienosti, että paljonko agenteilla on se aikaakin säästetty, ja sitten on kerrottu, että minkälaisia agentteja siellä on, ja tästä nyt ehkä voisi päätellä, että tämä Java on aika Microsoft-maailmassa elävä yritys, että siellä löytyy näköjään, tuossa kun katsoo tarkkaan, niin 8 agenttia Googlelta, ja sitten on Studiolla ja Foundrylla on tehty vähän enemmän noita agentteja. Ja sitten tuossa pystytään tuommoisia, niin kuin tiedätte Admin Centerissä, niin pystytään kiinnittämään sitten jatkossa varmasti tuollaisia erilaisia mittarikortteja tuohon enemmän, miten sitä pystytään sitten seuraamaan niin kuin asioiden käyttöön. Tämän tyyppisiä työkaluja meillä ei käytännössä aikaisemmin ole tällä tarkkuudella lähellekään ollut. Eli tämä on hieno uudistus. Ja sitten jos katsotaan vähän muita juttuja, mitä tuossa agentissa on, niin seuraavaksi meille tulee kuvaan tällainen näkymä, missä Saako tähän vielä ottaa? Saa, toki. Joo, aina saa siis keskeyttää. Nimenomaan nostikin tuossa esiin tätä, mutta huomioitavaa on siis myös se, että tämä löytää muitakin nyt alustoja kuin pelkästään sen Microsoftin. Eli tämä tunnistaa myös, mistä ne on tullut. Näitä agentteja nyt pystyy ottamaan käyttöön sitten eri paikoista, ja yksi sellainen, mikä helpottui runsaasti nyt niin kuin Ignite-viikkona, eli viime viikkona, niin oli esimerkiksi se, että jos tuolla Foundryssä rakentaa agentin, niin nyt sinne tuli nappi, jolla sen saa julkaista myös sitten siihen agenttien ja tekoälyn käyttöliittymään. Eli tässähän on esimerkiksi Teams, niin Teamsihän on, tai Copilot on UI for AI, tälleen niin kuin Microsoftin kielessä, ja meinaisi käytännössä sitä, että silloin ne omat agentit tulisi tai muiden tekemät agentit tulisi tänne, ja sama juttu, niin täällä on oikeastaan ihan tämmöinen niin kuin agenttistore, mistä näitä voi sitten sen jälkeen katsoa. Ja nyt vielä kun
nyt vielä kun sain puheenvuoron, niin mä Rami, samalla kun vaihdan slaidia, niin mä löysin ne Ilveksen mestaruuskuvat. Ai jumalauta, mä en nyt miettinyt, että mihin mä oon ne hukannut, mutta siellähän ne on. Niin täältä ne löytyy. Mä hyvä, mahtavaa. Tästä päästäänkin tuohon, mitä Petri äsken sanoi. Ja nyt täytyy ihan rehellisesti sit sanoa, että sellaiset organisaatiot, jotka suurin osa teistä ei ole missään tämmöisissä niin kuin Microsoftin tämmöisissä niin kuin etukäteispelto-ohjelmissa, niin teillä tämä on kovin erinäköinen tämä agenttijuttu, ja ihan voin sanoa, että ei ole meilläkään tämän näköinen omassa ympäristössä, eli tässä on tämä Microsoftin uusinta uutta, eli toisin sanoen, niin tässä on sellaisia asioita, niin että me niin kuin nähdään tuommoisia uusia työkaluja, mitä tulee, että ihan samalla lailla teillä nuo agentit löytyy sieltä, ja kenelle ne on jaettu ja muuta, mutta se on kovin erinäköinen. Tällä hetkellä siellä on pyöreästi ympäristössä noin 170 agenttia, eli sinne Microsoft on tuonut semmoisen tietyn määrän valmiita agentteja, muutamat muut kolmannen osapuolen toimittajat, mutta sittenhän sinne alkaa tulee niitä agentteja, mitä te sitten itse teidän organisaatiossa tehdään, että jos teillä on agentit jo enemmän käytössä, niin siihen voi olla niitä jo aika paljonkin, sitten osalla ei niitä agentteja juurikaan ole, ja kaikki ne yleensä mikä on, niin on jotain jonkun testailuja tai muuta, mutta se, että pikkuhiljaa sinne alkaa näitä tulee niin kuin oikeasti tuotantokäyttöön osassa organisaatioissa enemmän. Nyt osa ottaa ensimetrejä siitä, että ne tekee agentteja tuonne tuotantokäyttöön ja käytettäväksi. Ja tosiaan niin tässä niin kuin mikä iso juttu on se, että me nähdään sitä suoraan, että paljonko jollain agentilla on aktiivisia käyttäjiä, paljonko sitä on käytetty niin kuin sessioiden määrissä ja sitten siellä puhutaan vähän, että kuinka usein sitä on käytetty, koska sitä agenttia on viimeksi päivitetty. Ja sitten esimerkiksi tuonne näkyy, että tuommoinen common agentti, niin siellä on tuommoinen punainen 3 ja 2, niin se tarkoittaisi käytännössä sitä, että siinä on nyt jotain security-riskejä. Ja sitten kun siitä klikkailee, niin sitten se availisi sieltä sellaista näkymää, missä se kertoo esimerkiksi vaikka jotain Purviewn ominaisuuksia tai Entraan liittyviä juttuja, että miksi siinä on riskiä. Ja sitten kun tuommoisen avaa tuollaisen agentin, niin täältä hallintapaneelista me pystytään joku agentti blokkaamaan, jos siinä on päässyt joku agentti sellainen vilattamaan, mitä me ei sitten haluttaisiin käyttää. Eli tämä on niinku semmoinen niinku todella odotettu uudistus, koska tämän tyyppisiä työkaluja meillä ei ole niinku aikaisemmin ollut, eikä tällaista näkyvyyttä ollenkaan noihin agentteihin kokonaisvaltaisesti. Että jos omaan ympäristöön menette katsomaan tätä samaa näkymää, niin se näyttää kovin erilaiselta. Mutta sitten se, mikä siellä on kaikilla käytössä, niin todennäköisesti seuraavalla kalvolla näkyykin, niin meillä on tuossa tuommoinen kohta kuin settings. Ja nyt niin kun esimerkiksi nämä 4 perusasetusta, niin ne nyt jo löytyy niin kun samasta paikkaa, eli tuossa on kuva niistä 3 template-juttua, mä en ottanut, mutta noin 3 muuta, niin nämä pitäisi löytyä nyt kaikilta, kellä on. Eli me pystytään ensinnäkin sieltä nyt tuossa ihan alimmassa kuvassa näkyy, että me pystytään niin kuin vaihtamaan se, että ketkä niitä agentteja saisi ylipäätään niin kuin voi niin kuin päästä niihin ja sitten niin voidaan antaa tietyille ryhmille niitä käyttöön. Sitten tuolla on jakamiseen liittyviä juttuja ja sitten ylipäätään, että minkä tyyppisiä agentteja voidaan käyttää. Niin, mä sanoisin näin, että en yllättyisi, jos kuukauden päästä tämä näkymä olisi omassa tenantissa esimerkiksi kovin erinäköinen, eli näitä ominaisuuksia alkaa tulee sinne pikkuhiljaa lisää. Ja tästä päästään sitten sopivasti semmoiseen aiheeseen, että niin meillä on niin kuin mahdollista ottaa tietyn tyyppisiä agentteja käyttöön, eli jos vaihdetaan siihen seuraava dia, niin en ole oikeastaan jo tässä mä en muistanutkaan, että mä olin tämän kalvon tähän väliin laittanut, mutta muistin järjestyksen väärinpäin, niin mennäänpä tähän. Eli mennään tuohon Copilot Studio, eli mistä niitä esimerkiksi agentteja tulee, mistä niitä voidaan tehdä. Niin ylipäätään oikeassa kuvassa, jos puhutaan Copilot Studiosta, niin meillä on niin kuin 3 tyyppisiä, niin kuin meillä on tämmöinen kevyt niin kuin light experience, mikä olisi periaatteessa kuka tahansa voisi niitä agentteja käyttää. Se oli sen näköinen ikkuna, kun siinä äsken Pete näyttikin, että siellä oli, että create an agent ja sitä kautta pystyttäisiin lähteen tekemään, mikä olisi periaatteessa vähän jokainen voisi lähteä tekemään, jos asetuksesta erikseen estetään. Sitten meillä on tämmöinen full experience tälle
käytettävissä, eli me voidaan käyttää semmoista ihan tuotetta, jonka nimi on Copilot Studio. Ja se on niin kuin sillä tavalla helppo muistaa se osoite, mistä se löytyy, eli se on se copilotstudio.microsoft.com. Ja se on niin kuin erinomainen työkalu, millä me voidaan lähteä sitten tekemään tietyn tyyppisiä agentteja, jossa me pystytään vaikka yhdistämään niihin erilaisia toimintoja ja vastaavia. Eli se on oikeastaan se niin kuin monessa yrityksessä se ensimmäinen paikka, millä me ruvetaan tekemään tuotantoon jotain sellaisia agentteja, mitkä on jotain muuta kuin pelkkiä hakuagentteja. Ja sitten meillä on vielä ihan niin kuin koodaajatason noita sovelluksia, noin Copilot Studion lisäksi, niin on tuo Azure Found, eli nyt taitaa tulla siellä uudella nimellä Microsoft Found, kun sitten nyt tulee, ja sitten käytännössä niin Visual Studio. Ja tosiaan niin tämän tyyppisiä tuotteita meillä on käytössä, ja näillä pystytään tekemään vähän erilaisella tavalla näitä asioita. Seuraavan tähän käytetty aikahan muuttuu myös sit radikaalisti, kun mennään tavallaan vasemmalta oikealle. Että toi for end users on aika pitkälti semmoinen, että sille voi vähän niin kuin kertoa, että tällaisia mä haluaisin. Tyypillisesti ne agenttien pitäisi olla sellaisia, että ne on johonkin järjestelmään yhteydessä, johon ne yhteydet on jo jollain tavalla tehty tai helppoja tai käyttää esimerkiksi M365. For makers on sitten enemmän semmoinen, että sit siinä kohtaa niin kuin, vähän pitää jo kiristää niin kuin sitä ruuvia ja kaivella ja tyypillisesti tarvii IT:tä johonkin. Mutta sitten tämä for developers, niin tämähän on ennen kaikkea nyt, kun siellä mä tiedän, että siellä on IT-ihmisiä eikä välttämättä niitä devaajia, niin tämä on ennen kaikkea semmoinen, että tässä kohtaa teitä kaivataan. Jonkun pitää laittaa ne storageit, verkot, yhteydet, tehdä enterprise-appit, Entra-ID:hen, kaikki tämän tyyppiset jutut, että siellä vaaditaan kyllä niin kuin paljon apua. Kyllä. Ja tuosta vielä voisi niin tuosta kuvasta nopeasti sanoa sen, että niin kuin voisi ajatella sieltä vasemmalta oikealle, että puhutaan tunneista, seuraavassa vaiheessa päivistä ja sitten puhutaan viikoista käytännössä. Joo, Rami, nyt heitetään kysymys väliin. Aikamoinen hässäkkä, jos tämän saa, niin nyt niin kuin IT-ihmisille, että varmaan aika monessa IT-organisaatiossa tai IT-organisaatioita haastetaan tavallaan siitä, että kun joka vaikka puhutaan, että kun agentteja ja tekoälyä pitäisi käyttää, niin miten nyt mitkä olisi ne ensimmäiset askeleet, millä nyt päästäisiin vähän niin kuin eteenpäin kokeilemaan, niin kuin ymmärtämään maailmaa lisää? Tämä kysymys tuli oikeastaan niin kuin mieleen siitä, kun ei tarvinnut niitä kalpan mestaruuskuvia hirmu kaukaa enää lähteä hakemaan. No, tässä tietysti voi kahta niin kuin suuntaa katsoa, että se toinen suuntahan on se, että kun me lähdetään tällaisia asioita testailemaan, niin tähän voi periaatteessa kuka käyttäjä tahansa lähtee ehkä testailemaan omissa jutuissaan, mutta jos sitten siihen ympätään vähän niin kuin organisaation niin kuin tämmöinen tietoturva ja oikeat käytännöt mukaan, niin silloin astuu se IT-rooli tässä mukaan, eli toisin sanoen, kun me ollaan niin kuin monessa organisaatiossa vuosia tehty töitä sen eteen, että esimerkiksi tämmöiset niin kuin verkkoyhteydet, on-premise-maailmassa tiedostohallinnat, käyttäjäryhmät, Entra-ID, Azure-puoli on laitettu kuntoon. Nyt on tullut Purview omana juttuna, sitä on alettu organisaatiossa käymään läpi. Niin se porukka, joka on näitä IT-ihmisiä, niin niille tämä sana Power Platformi on aiheuttanut niin sanottua aurinkoihottumaa, eli on haluttu pysyä kaukana siitä. Nyt pitää huomioida se, että se Power Platformi on niin kuin tämän agenttimaailman, vaikkei siellä olisi tehty paljon Power Appseja, välttämättä käytetty Power Automatea niin paljon, niin nyt kuitenkin tuo agenttien kohdalla se on niin kuin merkittävä asia, missä niitä hyödynnetään. Olisi tosi hyvä, että sille Power-platformille rakennettaisiin semmoinen hallintamalli. Ja sitten tietysti niissä organisaatioissa, missä halutaan, niin kuin, ei missään nimessä, että jarrutetaan kehitystä, mutta että halutaan tehdä tietoturvallisesti ja oikein, niin kyllä me halutaan myös vähän rajoittaa sitä, että mitä saa kehittää ja mitä saa testailla. Eli pystytään niin kuin tekemään esimerkiksi erilaisia sääntöjä, että mitä konnektoreja saa vaikka kehityksessä käyttää ja mitä ei ja näin päin pois. Eli niin kuin tässäkin asiassa niin hallittu tapa olisi hirveän tärkeä, koska sitten aina myöhemmin sen korjaaminen on pitkäkestoisempi juttu. En tiedä vastaisiko Lassi kysymykseen, mutta no, mutta vastasit, jos
lätkätermeillä niin ei niin kuin sille, että pitkäpäätöjä perään, vaan niin kuin rakennetaan se kaukalo ja kehykset kuntoon ja annetaan raamit, missä pelata, niin sitten on turvallisempi lähteä eteenpäin. Kyllä, se on juuri niin kuin lähdetään siitä, että ei 2 metrin syöttö voi mennä 3 metriä ohi, niin lähdetään perustuksista liikkeelle. Just näin, ja Foundry IQ:llahan käytännössä, kun mennään sinne niin kuin leveäseen päätyyn, missä eniten vaaditaan myös sitten sitä IT:tä, niin sinnehän on nyt siis niihin työkaluihin tuli tosi paljon sellaisia, että nimenomaan rakennetaan se verkot, tietoturva, se governance niin kuin kerran, jonka jälkeen voidaan esimerkiksi hyödyntää niitä samoja asioita, eli niitä agentteja voi sitten niin kuin rakentaa ehkä vähän vapaammin. Ja sitten tärkeintähän on kaikessa tuossa on se, että tehdään sellaisella tavalla se hallintamalli, että se on helposti skaalattavissa. Eli, ja tietysti liiketoiminta huomioiden, ettei nyt tarvitse kaikille tehdä ihan samalla tasolla, mutta kuitenkin. Mutta hei, jotta meidän webinaareissa olisi pientä viihdearvoa, niin mä nappasin tuolta, kun sä Petri olit esittelemässä, niin tämmöisen yhden kalvon, niin mä toivon, että sä vähän avaisit tätä, kun sä saat puhua ihmisten kielellä ATK. No tämähän tuli jo siellä Teemun osuudesta ja Windows-osuudesta, mutta nopea kertaus MCP on vähän kuin HTTP, eli silloin AI-palikat voivat olla yhteydessä tässä tapauksessa esimerkiksi Dynamicsiin. Eli Dynamicsilla on nyt sitten oma MCP-serveri, jonka kautta sitten voi esimerkiksi Copilot Studiosta liittää sen oman agenttinsa silleen, että se pystyy tekemään muutoksia tai hakemaan tietoa tuolta Dynamics 365. Eli tämän tyyppisiä juttuja. Kyllä. Hyvä. Sitten tosiaan niin ehkä meillä onkin ihan, jos sanotaan viime vuoden esityksestä käytettiin tunti näihin juttuihin, niin tänään ajateltiin käyttää sen 2-3 minuuttia, eli me ollaan niin kuin aivan varma, että tätä tietoa te saatte kaikkialta muualtakin tosi paljon. Mutta nyt on ihan hyvä muistaa se, että tuossa, jos mietitään tuo M365 Centeriä ja mitä kaikkea sinne tulee asioita, niin pelkästään lokakuusta tuohon marraskuun tähän päivään mennessä, niin siinä on tullut erilaisia Copilotin ominaisuuksia eri tuotteisiin yli 120 uutta. Eli sieltähän pystyy katsomaan, että mitä kaikkea uutuuksia sieltä on tullut ja mitä niillä voi tehdä. Siellä on aina kuvaukset ja vastaavaa. Eli tässä Copilot-maailmassa niin me eletään vuoden hektisintä vaihetta, eli sehän alkaa yleensä tuossa lokakuussa, kun Las Vegasiin kokoontuu Power Platformin velhot ympäri maailmaa tämmöiseen Power Platform-aiheiseen konferenssiin, niin siellä tulee niitä Power Platformiin liittyviä Copilot-uudistuksia alkaa tulemaan. Sitten vähän ennen Ignitea, Ignitin aikana, Ignitin jälkeen tulee sitten iso pino näitä uudistuksia, mitä on tuolla Ignitissakin tuotu esille. Mä muutaman haluaisin nostaa esiin, eli nyt tuossa Frontier-ohjelmasta, tuossa tulee kohta siitä kalvokin, mutta ei vielä tässä kohtaa, niin esimerkiksi Excel, Word ja PowerPoint, niin niihin tulee tämmöiset Frontier-ohjelman uudet agenttijutut. Ja ne on sellaisia tuotteita, eli kun me mietitään sitä, mä puhuin tuossa alussa jo, että ei se Excel osaakaan välttämättä jotain, mitä mä haluaisin, tai PowerPoint ei osaa, tai Word ei osaa. No se ongelma oli siinä, että niiden kaikki älykkyys perustuu siihen kyseiseen kirjoitettuun vaikka PowerPointin slaideihin. Mutta nyt kun meille tulee näitä agentteja, esimerkiksi PowerPoint-agentit tai vastaavat, niin ne pystyy hyödyntämään sitä kaikkea muutakin työtietoa, mitä meillä on siellä. Eli me pystytään alkaa tekemään sellaisia esityksiä, että me koostetaan sitä tietoa eri lähteistä, ja sitten me saadaan se kenties se PowerPointti niin kuin esityksen runko kerättyä eri lähteistä. Eli tavallaan tämän tyyppisiä uusia ominaisuuksia tulee. Niitä oli jonkun verran esiteltiin tuolla noissa Ignitein esityksissä, jos niitä haluaa katsoa sieltä vaikka hakusanoilla ja muuta. Mutta tämä on niin kuin mun mielestä se ensimmäinen askel isosti siihen suuntaan, mitä alettiin silloin 2 vuotta sitten puhua, että minkälaisia agentteja, esimerkiksi Office-maailmaan, tai agentteja, vaan minkälaisia ominaisuuksia tulee. Sä, Petri, osasit tätäkin aika hienosti ihmisten kielellä puhua tuosta, niin haluaisitko sä vielä kompata tuohon aiheeseen jotain? No mä voin koittaa lennosta keksiä tavallaan esimerkin. Eli nyt jos haluaa PowerPoint-esityksen, niin jos esimerkiksi ollaan Teamsissa, ja minä juttelen Ramin kanssa, että
me tarvittaisiin tästä jonkin sortin PowerPoint-esitys ja selkeä. No sitten meidän pitäisi siitä jotenkin saada se aikaan, niin me ei voida siihen meidän chattiin kutsua Copilottia. Meidän pitää erikseen jommankumman avata se Copilotti. Sen jälkeen me voidaan pyytää siltä se PowerPoint-esitys. No se tekee sen tai ei tee, tai sitten me mennään PowerPointiin ja sanotaan, että moi, meillä on tämmöinen aihe, teet sä tästä PowerPointin. Ja sitten se PowerPoint lähtee tekemään sitä esitystä, jonka jälkeen sillä ei ole mitään hajua siitä, mitä me ollaan juteltu ja näin poispäin. No nyt kun mennään vähän aikaa eteenpäin, tulee nämä Frontier, Excel, Word, PowerPoint ja ylipäätään tämä Copilot, niin nyt sen pitäisi mennä sillä, että minä ja Rami jutellaan, että tarvitaan esitys. Sen sijaan, että me lähdetään yhtään mihinkään, me kutsutaan Copilot siihen meidän chattiin, eli @merkkiä Copilot, terve. Ja sanotaan, että hei, katsoppa mistä juteltiin, tämmöinen keissi, teekö tästä esityksen, ja sen jälkeen se käyttää tätä Frontierin ohjelmasta ollutta PowerPoint-previewta, joka sitten sen jälkeen lähtisi rakentamaan meille esitystä sillä kontekstilla, mitä me ollaan Ramin kanssa keskusteltu. Eli se ei ole yksittäinen erillinen juttu, joka tietää vaan sen hetken niin kuin tosi rajallisen universumin, mikä sekin oli tavallaan cool, mutta tässä on niin kuin näin se toimisi. Koska tämä on tälleen tämä elämä, ensi marraskuussa. Kyllä, näin se todennäköisesti menee, että nyt mistä asioista me puhutaan, ne on vuoden päästä niin kuin todennäköisesti todellisuutta. Ja tässä on taustalla se work IQ, eli se kerää sitä kaikkea dataa sinne taustalle ja se osaa niin kuin paljon enemmän. Niin. Mutta tätä ominaisuutta me odotamme innolla. Kyllä, pari minuuttia. Sitten jos mä nappaan tuosta tuon Sales Development agentin, niin siinä niin kuin ideana, jos menet sekunniksi taaksepäin, niin tämä on tärkeämpi juttu vielä. Eli nythän niin kuin kaikkihan me eletään myynnistä, on se meidän business tai joku muu business, kaikki millä on jotain myytävää, niin tässä on semmoinen tuote, tämä Sales Development agentti myös tässä Frontier-ohjelmassa tulossa, eli käytännössä esiversiona, eli me saadaan tämmöinen autonominen myyntiagentti, joka pystyy itsenäisesti tutkimaan potentiaalisia asiakkaita, mahdollisesti luomaan liidejä sieltä, olen ehkä yhteydessä niihin asiakkaisiin aukiolojen ulkopuolella. Se voi olla Dynamics, se voi olla Salesforce, eli se ei ole pelkästään rajoitettu esimerkiksi niin kuin Microsoftin juttu. Ja tämä on niin kuin semmoinen, että se mahdollisesti tulee kertoa, että se niin kuin jälkiseurannan hoitaa, että joku liidi, niin se ei jäänyt huomioimatta ja muuta. Eli niin kuin, nämähän on niitä asioita, mitä tietysti esimerkiksi meidän myyntijohtajat on toivonut jo useita vuosia, että koska tämmöinen palikka tulee, että tällähän oletti 2-3 vuotta sitten jo tekoälyn tekevän, kun ruvettiin miettimään, että miten esimerkiksi Copilottia hyödytetään, mutta tämä vaatii niin kuin ihan omia juttuja, mutta kuulostaa hyvältä. Ja Petri osaisi hienosti tuo Workforcein, People ja Learningin kertoa yhdellä lauseella. Sä voit sen siinä kohtaa kertoa, kun me siirrytään seuraavaan kalvolle, mutta mä vielä sanon tässä välissä vielä sen, että muistakaa vielä se, että nythän puhutaan ihan älyttömästi vipe-koodauksesta. Eli me pystyttäisiin esimerkiksi Power Appsilla luonnollisella kielellä tekemään sovelluksia. Ja mikä siinä on hieno juttu, niin siinä on se idea, että me pystytään vaikka tämmöinen model-driven sovelluksen luomaan luonnollisella kielellä vipe-koodauksen avulla, ja sitten kun me saadaan se valmiiksi, niin me pystytään lähteä muokkaamaan sitä, että ei me tehdä sitä koko sovellusta tekoälyn avulla, vaan me tehdään ehkä pohjarunko siihen, ja sitten me jatketaan sitä, ja mahdollisesti hyödynnetään siinä jatkossakin vielä tekoälyä. Hyvä. Kello on 3, mutta taitaa olla kalvoja jäljellä tyyliin 1 tai 2, niin tästä Frontier-ohjelmasta, ennen kuin viimeiseen mennään, niin mä sanon vaan sen verran tästä vielä, että jos te menette sinne teidän omiin tenantteihin ja siellä on tämmöinen Frontier-ohjelma, käykää lukemassa tuosta linkit, tutustukaa siihen ja sitten voitte ottaa käytännössä kaikille käyttöön vaikka esimerkiksi nämä Excel, PowerPoint, Wordin, Frontier-ohjelman sovellukset tai sitten jollekin tietylle ryhmälle, mutta lähtekää nyt ihmeessä ainakin jollain ryhmällä testaan sitä, koska niin kuin puhuttiin, niin vuoden päästä nämä on jo nykypäivää. Mutta mennään Pete tuohon viimeiseen kalvoon ja sä voit siitä vetää suoraa tiivistelmää ja huudella Teemoa ja Lassilta vielä mielipiteitä, mutta tästä vielä viimeinen muistutus. Niin. No niin, oikeastaan muistutus on siinä se, että kaikilla meillä on Copilot-chatti, jos on ylipäätään M365. Sitten meillä on tuo vähän kalliimpi M365 Copilot, joka sisältää käytännössä kaikki ominaisuudet, ja sitten meillä on nyt uusi tämmöinen 1.12.
tuleva lisenssi, joka on sitten pikkusen pienempi, 300 saa ostaa. Näitä kahta ei voi sekoittaa, eli pitää olla nimenomaan business-lisenssit siellä pohjalla ja tämän tyyppiset, mutta siinäpä se.